yliopisto on toiminut pidempään Helsingissä kuin Turussa. Olkoon se symbolisena merkkinä ja tapahtumana sille, että Helsingin yliopiston ja Turun molempien nykyisten yliopistojen yhteistyö tiivistyy ja antaa entistä paremmat mahdollisuudet kehittää suomalaista yliopistolaitosta niin isänmaan kuin ihmiskunnan parhaaksi. Oikein hyvää syntymäpäivävuotta. Ja tilaisuuden aluksi vielä toinen tervehdys Helsingin yliopiston rehtorilta Jukka Kolalta. Hyvää iltaa, hyvää studia, generalia, yleisö. God kväll, mina damer och herrar. Good evening, ladies and gentlemen. Den har varit en lång, spännande, trevlig och framgångsrik resa från Åbo till Helsingfors, från Sverige via Ryssland till Finland. Historia är säkert viktig, men framtiden är viktigare. Helsingin yliopisto juhlii 375 juhlavuottaan nyt koko vuoden, vähän joka päiväkin oikeastaan, mutta se on sen, voi sanoa, se kyllä ansaitseekin tällaisen juhlan. Tietysti isompia tapahtumia on sitten vuoden varrella useitakin, että meillä oli jo henkilökunnalle, opiskelijoille, alumneille, sidosryhmille tammikuun lopulla iso juhla Kaisa-kirjastossa. Sitten meillä on ollut näitä Helsinki Challenge-kilpailun Pitch Night, eli sellaisia, missä esitellään niitä tiedepohjaisen ideakilpailun todella hienoja uusia ideoita. Niitä oli 20 joukkuetta esiintyi juhlasalissa viime viikolla. Ja sitten tietysti tässä lähestytään helmikuussa, on ehkä vähän rauhallisempaa omalla tavallaan, mutta sitten ihan normaalisti vuosipäivä 26.3. on tärkeä juhlapäivä tietysti erityistänä juhlavuonna 375 vuotta. Sitä edeltävän päivänä 25.3. on tällainen niin kuin round table-keskustelu siitä yliopistojen tulevaisuudesta. Katsotaan aika paljon pitemmälle kuin vain nyt muutamaa vuotta eteenpäin. Että on kansainvälisiä puhujia, paneeliosallistujia, kotimaisia. Ja oikeastaan yksi taustatekijä siellä on tuossa alkusyksystä asetin tällaisen Visio 400 työryhmän miettimään Helsingin yliopistoa vuonna 2040. Eli mennään nyt sellainen 25 vuotta eteenpäin. No onhan sellaisia sanontoja, että yliopistoille on nimenomaan se kvartaali, onkin se 25 vuotta, ei suinkaan neljännesvuosi niin kuin monille bisnesfirmoille. No voi olla, että se on nyt vähän liian pitkä kvartaali, mutta tietysti jos 375 vuotta olemme tähän edenneet, niin voisi olla se 25 vuotta hyvä katsoa eteenpäin. Toimintaympäristöä, yliopiston tarpeita, laajemmin yliopistojen tarpeita Suomessa ja maailmalla kuin vain Helsingin yliopistoa sinänsä. Mutta kyllä tämä tällä haasteellinen aika kaiken kaikkiaan, mutta miettikääpä vaan, jos mennään 25 vuotta taaksepäin, niin mitä meillä silloin oli ja mitä me tiesimme silloin tästä päivästä. Kuinka paljon olisi oikein ja kuinka paljon on itse asiassa mennyt pieleen, tai nimenomaan se, että mistä meillä ei ollut aavistustakaan 25 vuotta sitten, mitä me nyt sitten tästä nähdään. Että se on aika veikeä ajatus katsoa tästä 25 vuotta eteenpäin, eli koittaa saada esiin ne asiat, mitä me ei tiedetä, mitä tulee olemaan. No, katsotaan kuinka onnistuu. Mutta juhlavuosi on tärkeä, se tuo esiin Helsingin yliopiston merkitystä kaiken kaikkiaan suomalaisessa tiede-, tutkimus- ja koulutuskentässä kaikkien muiden 14 yliopiston kanssa tässä maassa. Ja meidän tavoitteemme on hyvin kirkkaasti olla se kansainvälisen kilpailukyvyn ylläpitää kaiken kaikkiaan siinä. Me tähtäämme siihen kenttään ja se tuo erityisen väriset tietysti tähän juhlavuoteenkin, että me haemme niitä virikkeitä ja katsomme vertailupintaa kansainvälisessä tilanteessa. Helsingin yliopisto pyrkii olemaan yksi maailman 50 parhaasta yliopistosta. Se meinaa sitä, kun niitä on noin 17 000, niin silloin ollaan sen noin 0,5 promillen joukossa. Se on aikamoinen vaatimus.
Mutta tavoitteet pitää asettaa sille, että niiden eteen myös sitten tehdään ihan motivoituneesti töitäkin. Ja yleensä sitä kautta myös onnistutaan. Eli tämä Studia Generali on meillä hieno tapa lähestyä suurta yleisöä, tuoda meidän tutkimustietoa laajempaan ymmärrykseen, käyttöön ja sellaiseen keskusteluun. Eli hienoa, että olette tullut tänäkin päivänä tänne saliin. Ja sitten Pirjo Hiidenmaalle kiitos, kun aina junailet näitä nyt tässä näin. Ja se ryhmä, joka tekee taustatyötä ja samalla onnittelut huomiselle syntymäpäivälle sekin. Hyvää jatkoa. Kiitoksia tervehdyksistä ja muista. Ensimmäinen esiintyjä on akatemiaprofessori Kari Enqvist. Hänen alansa on teoreettinen fysiikka ja kosmologia, ja hän työskentelee Helsingin yliopistossa fysiikan tutkimuslaitoksella. Enqvistin tutkimusaiheita ovat varhainen maailmankaikkeus, ja tässä lukee inflaatio. Onko sitä avaruudessakin? No ehkä siitä on siellä vähemmän harmia. Hyvä niin, että se on siellä. Kari Enqvist on myös tunnettu kirjailija ja tieteen popularisoija, ja hänet on palkittu moneen kertaan erilaisista tieteen välittämistehtävistään. Ja ajan säästämiseksi luettelen vain tällä vuosituhannella annetut palkinnot. Mensa-palkinto, Sokrates-palkinto, Snellman-palkinto, tietokirjailijapalkinto. Kari Enqvistin aiheena on ensimmäinen sekunti. Tervetuloa. Kiitoksia. Ei kannata kyllä taputtaa ennen kuin olette kuulleet, mitä mä sanon. Niin, mun aiheeni on ensimmäinen sekunti. Ja miten tämä slaidit vaihtuu? Erinomaista, kiitoksia. Ensimmäinen sekunti, siis se on tapahtumat, jotka hieman edelsi tätä Turun ja Pietari-Prahen toimia. Ja se on niin kuin tieteessä lähdetään liikkeelle yleensä siitä sitten ihan mennään ensimmäinen asia kerrallaan ja siitä pikkuhiljaa edetään eteenpäin. Ja mä otan tämän oikeastaan niin kuin, tämän teeman hengessä, että miten meidän maailmankuva on muuttunut. Että jos me ajatellaan tätä vaikka viimeistä 100 vuotta, nyt mun täytyisi saada tämä slaidi vaihtumaan. Okei. Ups. No niin, näin. Siis tekniikka etenee niin nopeasti, että meni tuossa jo muutamassa sekunnissa eteenpäin. Niin, siis mä haluan painottaa sitä, että 1900-luku on ollut tieteen aivan uskomaton vuosisata. Että jos me ajatellaan 100 vuotta taaksepäin, niin oli paljon sellaisia asioita, jotka nyt on oikeastaan liki itsestään selviä. On kysymys siitä, että mikä on aineen olemus, mistä aine koostuu. 100 vuotta sitten ei oikein tiedetty sitä, mitä on aine. Että 1900-luvun alkupuolella kinasteltiin paljon sellaisesta, että onko aine jatkuvaa vai onko tämmöisiä atomeja olemassa, ja se ei ollut ollenkaan selvää. Samoin ei tiedetty, miksi on olemassa erilaisia alkuaineita, että miksi kemia on olemassa, miksi kemia toimii. Ja tämä liittyy nyt siihen, että miten me ymmärretään se aineen olemus, joka sitten 20-luvulla alkoi pikkuhiljaa selvitä, sillä lailla kun alettiin ymmärtää kvanttifysiikkaa, sitä fysiikkaa, joka niin kuin määrää siellä mikromaailman tasolla. Ei tiedetty, mitä on elämä. DNAn löytäminen oli vielä kaukana edessäpäin, ja silloin sitten filosofit puhu sellaisista asioista, kuin erityinen elämänvoima täytyy olla, jotta saadaan elämä. Nyt me tiedetään, että on olemassa eräs kaksoiskierteinen molekyyli, joka on sen elävän elämän ikään kuin määrittäjä. Ei tiedetty esimerkiksi edes sellaista, että minkä takia aurinko paistaa. Miksi aurinko, joka on kaiken elämän lähde tällä maapallolla, että miksi se paistaa, miten se toimii. Se selvisi 30-luvulla. Eikä tiedetty, minkälainen on maailmankaikkeus 100 vuotta sitten.
Kaikki mukaan lukien Albert Einstein, joka juuri 100 vuotta sitten oli saamassa valmiiksi yleistä suhteellisuusteoriaansa, luulivat, että linnunrata on sama asia kuin maailmankaikkeus. Ei tiedetty, että linnunradan ulkopuolella on samanlaisia tähtijärjestelmiä kuin linnunrata itsessään, galakseja. Ja kaikki tämä on nyt sellaista asiaa, joka on selvinnyt viimeisen 100 vuoden aikana. Ja se tapa, jolla näitä asioita on selitetty, on myös sekin ollut hyvin sellainen yhtenäinen. Että kaikki ne selitykset on ollut niin sanotusti reduktiivisia selityksiä sillä tavoin, että esimerkiksi auringon toiminta on selitetty ei siten, että siellä on joku holistinen aurinkohenki, vaan että siellä on ytimiä, jotka hyvin kuumassa lämpötilassa törmäilee toisensa ja tällä tavoin generoi sen auringon tuottaman valon ja lämmön. Ja tämä on niin kuin nyt kaikissa tällaisissa fysikaalisissa tieteissä ikään kuin tullut erottamattomaksi osaksi sitä meidän maailmankuvaamme. Ja mä nyt ihan lyhyesti haluan, koska tässä nyt vaikka puhunkin ensimmäisestä sekunnista, niin siihen tarvitaan aikaa paljon enemmän kuin se 1 sekunti. Mä otan siitä esille joitakin yksityiskohtia ikään kuin näyttääkseni teille, että kuinka oikeastaan merkillinen ja monimutkainen se meidän kuvamme maailmankaikkeudesta tällä hetkellä on. Ja kuinka myös sen maailmankaikkeuden selittäminen, se, että minkä takia se on sellainen kuin se nyt on, sekin selitys on pohjimmiltaan tämmöinen reduktiivinen ja viime kädessä sitten vie meidät aivan sinne ensimmäisen sekunnin uumeniin ja siellä tapahtuneisiin mikroskooppisiin, hyvin mikroskooppisiin ilmiöihin. No 100 vuotta sitten, tässä on, ihan en voi välttyä kiusaukselta näyttää ensimmäinen hiukkaskiihdytin, jolla englantilainen J.J. Thomson löysi ensimmäisen alkeishiukkasen, eli elektronin. Että tuo Lauri Wendland nyt sitten tulee näyttämään teille vähän toisen näköisiä hiukkaskiihdyttimiä, ja sekin ehkä tämä kuva ja kontrasti kertoo teille, että miten paljon tässä on tapahtunut sitä kehitystä. Siis 100 vuotta sitten saatettiin tehdä hyvää hiukkasfysiikkaa sillä lailla, että aamupäivästä näprästiin pieni koje tuohon työpöydän kulmalle, sitten mentiin pitkälle lounaalle ja tultiin iltapäivistä takaisin ja löydettiin alkeishiukkanen. Nyt se on monimutkaisempaa, niin kuin tuutte näkemään. Alkuräjähdysteoria oli sitten se, joka syntyi Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian laskelmien pohjalta. Kun Einstein oli saanut yleisen suhteellisuusteoriansa valmiiksi, hän sovelsi sitä heti maailmankaikkeuteen ajatuksena, että maailmankaikkeus on vain suunnaton fysikaalinen systeemi, jossa sitten painovoima eli gravitaatio toimii ja vetää kappaleita puoleensa toinen toisiaan. Ja sen seurauksena sitten täytyy tapahtua jotain. Ja Einstein otti teoriansa ja laski siitä ja yllätyksekseen havaitsi, että avaruus on jotain, joka ei olekaan staattinen näyttämö, vaan avaruudella on ominaisuuksia. Avaruus laajenee. Ja tämä ajatuskulku sitten kehittyi sillä tavoin, että 40-luvun alkupuolella tai loppupuolella oikeastaan kehitettiin ajatus kuumasta alkuräjähdyksestä. Siinä oli se yksinkertainen oivallus, että jos avaruus kerran nyt laajenee, niin menneisyydessä sitten on täytynyt olla jotenkin pienempi. Jos ajatellaan pönttöä, että puristetaan kasaan ja kasaan ja kasaan, niin samalla siinä pöntössä sitten siellä olevat atomit alkaa törmäillä toisiinsa. Se pönttö tulee yhä kuumemmaksi ja kuumemmaksi, kun mennään ajassa taaksepäin. Ja tämän kuuman alkuräjähdyksen semmoinen jälkikaiku, joka sitten havaittiin ensimmäistä kertaa vuonna 1965, on niin sanottu kosminen mikroaaltotausta. Se on semmoista lämpösäteilyä, jonka lämpö on noin 3 kelvinastetta, eli miinus 270 astetta. Terveisiä kuulijoille Pohjois-Suomeen. Mutta se on
nyt niin kuin se avain oikeastaan, se Rosettan kivi tämän ensimmäisen sekunnin tapahtumien selvittämiseen. Ja kosmologia sitten, joka ei ollut oikein semmoinen kunnollinen, oikein niin kuin voisi sanoa tämmöinen säällinen tiede, pikkuhiljaa kehittyi sitten 80-luvulla sellaiseksi, kun hiukkasfyysikot alkoi kiinnostua siitä ja samalla sitten keksittiin teoreettisesti ensin tällainen niin sanottu kosmisen inflaation idea, joka tällä hetkellä on oikeastaan sitten koko modernin nykykosmologian keskiössä. Tämä inflaatio ennustaa tiettyjä havaittavia asioita, joita sitten satelliittikokeilla on siinä kosmisessa mikroaaltotaustassa kyetty näkemään 90-luvulta alkaen. No jos mennään vielä vähäsen 20-luvulle, niin kun saatiin käyttöön uudet suuret teleskoopit Yhdysvalloista, Edwin Hubble-niminen kaveri havaitsi sitten, että ne semmoiset sumuläiskät, joita oltiin pidetty nebuloina, eli sumuina, ei olekaan sumuja, vaan ne koostuu tähdistä. Ne on niitä linnunradan ulkopuolella olevia tähtijärjestelmiä. Ja sitten hieman pian sen jälkeen havaittiin, että niiden lähettämä valo tuntuu olevan sitä punaisempaa, mitä kauempana ne on. Ja tämä valon punasiirtymä on efekti, joka Einsteinin teoriaa ennusti, ja se voidaan ymmärtää ja tulkita sillä tavoin, että nämä galaksit ovat etääntymässä meistä. Tämä punasiirtymä kertoo, että se avaruus ikään kuin, joka on kuin kumimatto, johon nämä galaksit on työnnetty, kun nuppineulat, se leviää, venyy ja samalla sitten se valo, jonka ne lähettää, ne galaksit meistä pois kaikotessaan punasiirtyy. Ja tämä oli se ensimmäinen indikaattori sitten, että se Einsteinin teoria on todella oikein. Ihan nopeasti muutama sana tästä alkuräjähdysteoriasta. Siis se ei tapahtunut missään, että aika ja avaruus sai myös alkunsa alkuräjähdyksessä. Siis ei ole mitään paikkaa tuolla, jossa alkuräjähdys tapahtui, yksittäistä pistettä avaruudessa, johon voisi sitten perustaa jonkun turistirysän ja myydä siellä muovimukeja ja semmoisia teepaitoja. Ei ole myöskään mitään esiolevaa avaruutta, johon maailmankaikkeus olisi laajenemassa. Ja kaikki tämä voidaan nähdä. Siis kun kysytään, että mistä me tiedetään, että alkuräjähdys on totta, niin vastaus on se, että me voidaan katsoa menneisyyteen ja nähdä siellä alkuräjähdys. Ja nyt me tiedetään, kun on katsottu satelliiteja, me tiedetään, että universumin ikä on vähän alle 14 miljardia vuotta. Se tyhjä avaruus siis laajenee. Se ei tarkoita sitä, että linnunrata laajenisi tai että atomit laajenee, maapallo ei laajene, Helsinki-Turku-etäisyys ei laajene, vaan atomit, galaksit on sidottu toisiinsa gravitaatiolla, mutta se tyhjä avaruus laajenee. Sitä tarkoittaa maailmankaikkeuden laajeneminen. No nyt se hiukkasteoreetikkojen pohdiskelu, joka sitten on kokeellisesti saanut vahvaa varmennusta, koski ikään kuin sitä kaikkein varhaisinta maailmankaikkeutta. Oikeastaan sitä, mikä tapahtui ennen alkuräjähdystä. Ja se ajatus lähtee siitä, että me ei nyt oikeastaan tiedetä, minkälainen universumi on ollut hyvin, hyvin kauan sitten. Me voidaan ajatella, että se on aina ollut ääretön. Että ei nyt saada mitään pääsärkyä siitä, että ruvetaan puhumaan mistään yksittäisistä pisteistä tai jossa universumi olisi ollut puristuneena, vaan ajatellaan, että on suuri suunnaton maailmankaikkeus, joka on ääretön. Ja
semmoinen, joka kuplii jotain tämmöistä energiaa. Tämä on tämmöistä kvanttikuplintaa, jota voi tapahtua. Ja sitten voi ajatella, että yhteen osaan tätä universumia loiskahtaa ihan niin kuin sattumalta. Käy säkä suoraan sanoen. Tulee vähän energiaa. Ja Einsteinin yhtälöiden seurauksena tämmöinen pieni pläntti, se kasvaa eksponentiaalisen suureksi. Ja jos nyt jotain numeroita haluaa pitää mielessä, niin tässä on ehkä nyt voi ajatella, että on biljoonas osa protonin koosta, semmoinen ihan mikroskooppinen alue, johon luiskahtaa vähän energiaa, se kasvaa noin metriseksi palloksi. Nämä oli ne eväät, jolla lähdettiin, jonka seurauksena tekin olette täällä. Siis on suuri energia sattumalta, sen jälkeen tämä energia ajaa sitä avaruuden laajenemista paikallisesti valtaisaksi. Sitten se energian ikään kuin voima loppuu, tätä kutsutaan siis kosmiseksi inflaatioksi. Se energia voima ikään kuin loppuu ja se hajoaa tällaiseksi tavallisiksi alkeishiukkasiksi. Tulee semmoista tulikuumaa alkeishiukkaskaasua, joka täyttää tämän metrisen pallon ja sen jälkeen sitten se metrinen pallo jatkaa laajenemistaan vähän niin kuin silleen rauhallisemmin tavalla, jota me kutsutaan sitten kuumaksi alkuräjähdykseksi. Meidän universumemme sinä hetkenä, kun siellä kuuma alkuräjähdys käynnistyi, niin oli siis tässä katsannossa noin metrinen pallo. Nämä numerot on nyt vähän epätarkkoja, mutta jos haluaa jonkun mielikuvan pitää päässään, niin näin voi ajatella. Ja tuosta metrisestä pallosta on sitten kasvanut se suuri maailmankaikkeus, joka meillä nyt tällä hetkellä on. Eli tämä meidän moderni kertomus, tämä maailmankuva, on nyt se, että ensin oli inflaatio, avaruus laajeni valtavan nopeasti, se itse asiassa laajeni valoa nopeammin, ja sitten kun inflaatio päättyi, niin maailmankaikkeus täyttyi, se meidän näkyvä maailmankaikkeutemme täyttyy tämmöisestä kuumasta alkeishiukkaspuurosta. No nyt jos haluaa numeroita, niin laskennallisesti tämä inflaatio loppui, kun aika oli 10 potenssiin miinus 34 sekuntia siitä laskennallisesta nollapisteestä. Mutta nyt täytyy huomioida, että se laskennallinen nollapiste saadaan sillä oletuksella, että se kuuma alkuräjähdysteoria on totta aina sinne nollaan saakka. Ja nyt tämä inflaatio sanoo, että aika ennen 10 potenssiin miinus 34, että se oli niin kuin toisenlaista. Ja universumin ikä voi siis olla vaikka ääretön. Tämän inflaation aikana maailmankaikkeuden koko laajeni tekijällä 10 potenssiin 28, jopa Kreikan lainoista puhuttaessa on suuri luku. Ja inflaation jälkeen siis avaruus alkoi laajeta sillä normaalilla alkuräjähdystavalla, joka on nyt meille kaikille tuttu ja tavattoman rakas, toivottavasti. No te voisitte nyt kysyä sitten, että että niin kuin aina tieteessä se syvä semmoinen kysymys on se, että so what, mitä sitten? No, jos nyt tällaista tapahtui 10 potenssiin miinus 30 jotain sekuntia siellä jossain, niin se on, mitä sitten? Ja nyt se, minkä takia inflaatio on kosmologian keskiössä nyt ja tänä päivänä on se, että tähän laajenemiseen liittyy sellaista pientä kvanttiporeilua. Sen avaruuden laajetessa se tyhjiö ikään kuin koko ajan poreili ja nämä kvanttihäiriöt aiheutti tähän avaruuteen semmoisia massan ja energian tällaista pientä, ihan pikkuroista tiheysvaihtelua. Ja nämä on nyt sellaista vaihtelua, joka voidaan nähdä tässä kosmisessa
mikroaaltotaustassa. Ja tällä tavoin tämä inflaatioteoria ennustaa jotakin, jota voidaan havaita. Ja se kosminen mikroaaltotausta näyttää tällaiselta. Tämä on Planck-satelliitin ottama tai muodostama lämpötilakartta tästä mikroaaltotaustasta. Me katsotaan tässä taivaan palloa ikään kuin sisältäpäin, se taivaanpallo on avattu nyt auki tämmöiseksi projektioksi samalla tavoin kuin maapallo avataan auki sitten karttaprojektiossa sellaiseksi ellipsiksi. Tämä on maailmankaikkeuden mikroaaltotaivaan karttaprojektio. Ja se, mitä me siinä nähdään, kun siitä etualasta vähennetään pois nämä linnunradat ja kaikki tällainen muu tähdet ja planeetat, jota kosmologit kutsuvat roskaksi, etualan roskaksi, niin että siellä taustalla nyt näkyy se, että sen kosmisen mikroaaltotaustan syntyhetkellä sieltä peräisin oleva kuva maailmankaikkeudesta. Se on siis maailmankaikkeus sellaisena, kun se oli 380 000 vuotta vanha. Ja se, mikä siellä on nyt tärkeää, on se, että siellä näkyy tämmöisiä kylmiä alueita ja kuumia alueita, jotka tässä kartassa on nyt värikoodattu, että punainen on kuumaa ja sininen on kylmää. Ja se tapa, millaisia nuo alueet on, että miten kuumien alueiden sisällä on kylmiä alueita ja kylmien kuumia alueita, kertoo meille kaiken oleellisen maailmankaikkeuden suurrakenteesta. Nämä kuumat ja kylmät alueet vastaa nyt niitä inflaation aikana syntyneiden kvanttihäiriöiden aiheuttamia tihentymiä ja harventumia. Samalla nämä kuumat ja kylmät alueet, erityisesti nyt ne tiheämmät alueet, on niitä siemeniä, joiden ympärille sitten alkoi syntyä ensin galaksijoukkoja ja sitten yksittäisiä galakseja. Niin että nämä inflaation aikana tapahtuneet kvanttihäiriöt ovat syy sille, minkä takia linnunrata on olemassa. Ne ovat syy sille, että maapallo on syntynyt jonnekin tällaiseen linnunrataan ja syy sille, että te istutte nyt tänä iltana täällä. Ja tämä ketju siis on huima, se vie meidät 14 miljardin vuoden takaa silloin tapahtuneista mitättömistä kvanttiheilahteluista tähän valtaisaan näkyvään maailmankaikkeuteen. Tämä kosminen mikroaaltotausta toimii sitten siinä Rosettan kivenä sillä lailla, että kun me katsomme sitä, niin me voidaan lukea sen ominaisuuksista esimerkiksi sitä, että minkälaista ainetta maailmankaikkeudessa on. Ja me tiedetään, että sitten kun inflaatio loppuu ja maailmankaikkeus täyttyi kuumasta tämmöisestä hiukkaskaasusta, siellä oli kaikki ne hiukkaset, alkeishiukkaset, jotka nykyään tunnetaan, joista Lauri Wendland sitten kertoo. Kun maailmankaikkeus laajeni, se laajetessaan samalla jäähtyi. Ja sitten yhdessä vaiheessa tämä yksi erityinen hiukkanen, josta olette varmaan kuullut, Higgsin hiukkanen, joka voi ajatella, että se oli kuin tällaista höyryä, että sinne oli molekyylejä, niin kuin vesihöyry on molekyylejä, niin täällä oli Higgs-höyryä, se oli näitä Higgsin hiukkasia. Mutta sitten kun tuli tarpeeksi kylmä, ihan niin kuin vedelle käy, jos teillä on pöntössä vettä ja sitten laskette lämpötilaa, niin se jäätyy sinne. Nyt näitä Higgs-höyry, se on nyt sen tyyppistä höyryä, että se myös jäätyy. Tosin se ei jäätynyt nollassa, vaan 1000 biljoonassa asteessa. Se jämähti sinne maailmankaikkeuteen, jokaiseen avaruuteen, kaikkialle. Ja tämän ansiosta alkeishiukkaset, jotka sitä ennen oli ollut massattomia, saivat massan, niin kuin sanotaan. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että kun esimerkiksi elektroni törmäilee tällaisten Higgsin hiukkasten kanssa siinä varhaisessa maailmankaikkeudessa,
niin siinä vaiheessa, kun tämä Higgsin hiukkanen sitten jäätyy, niin tämä elektroni joutuu ikään kuin kulkemaan vedessä. Se on vähän samanlaista, te hyppäätte uima-altaaseen ja yritätte uida siellä vedessä, ja se vesi estää teidän kulkuanne. Ja jos te ette tietäisi paremmin asiasta, että voisit sanoa, että kylläpä se on nyt massaa tullut lisää, kun ei millään meinaa päästä eteenpäin, että paljon helpommin meni tässä ulkoilmassa. Ja tämä vähän samasta ilmiöstä on kysymys tässä. No siinä on pieniä matemaattisia yksityiskohtia, joita mä nyt teille tässä paljasta, mutta näin se tapahtuu. Ja sitten maailmankaikkeuden edelleen laajetessa ja jäähtyessä alkaa pikkuhiljaa tapahtua monia muitakin asioita. Kvarkit sitoutuu protoneiksi ja neutroneiksi ja sitten ytimet alkaa muodostua 1 sekunnin vanhassa maailmankaikkeudessa. Ja siitä sitten pikkuhiljaa eteenpäin maailma kehittyy omaa latuaan, mutta kaikki mielenkiintoinen on oikeastaan ehtinyt tapahtua jo tässä ensimmäisen sekunnin aikana. Silloin ikään kuin paalutettiin se maailman ilmiasu ja olemus, jonka puitteissa myöhempi kehitys, galaksijoukot sitten joutui ikään kuin ohjenuoransa ottamaan. Me emme vielä tiedä, että minkä takia maailmankaikkeudessa on ainetta, mutta ei antiainetta. Meillä on erilaisia teorioita ja ne kaikki teoriat lähtee liikkeelle sellaisesta, että siellä ensimmäisen sekunnin aikana siellä kuumassa alkumaailmankaikkeudessa tapahtuu erilaisia reaktioita, joissa seurauksena sitten syntyy vähän enemmän ainetta kuin antiainetta. Tämä ylijäämä on sitten sitä ainetta, josta me kaikki koostumme. Että se muutoin antiaine ja tavallinen aine tuhos toisensa. Ja tällä tavoin meillä on ikään kuin kehityskaari, joka alkaa sieltä inflaatiosta. Se kulkee Higgsin jäähtymisen ja jäätymisen kautta kohti sitä todellisuutta, joka meille on tuttu, jossa on ainetta ja atomeja ja ytimiä ja galakseja ja niin edelleen. Mutta jos ajattelee taas maailmankuvaa, niin meillä on kuitenkin eheä kokonaisuus. Toki meillä on jotain ikään kuin ongelmia, aukkopaikkoja vielä siellä ensimmäisen sekunnin sisällä, mutta jos verrataan tilannetta 100 vuoteen tai 100 vuoden takaiseen aikaan, niin meidän kuvamme, se maailman kuva siitä, että mitä universumille on tapahtunut, miten se on kehittynyt, se on huikeasti paljon yksityiskohtaisempi. Et oikeastaan voi sanoa, että verrattuna tähän päivään, että 100 vuotta sitten me ei tiedetty mitään. Ja nyt me tiedetään valtavasti enemmän. Ja voi myös ajatella, että tämä kehitys nyt todistaa oikeastaan sitä ihmisälyn voimasta, että me emme ole mikään tyhmä laji kuitenkaan. Että me ei nyt olla meillä on monia huonoja puolia, mutta ei me nyt ihan tolvanoita olla. Että meillä kaikilla on oikeastaan sisällämme kipinä, joka puskee meitä niin kuin ylemmäs sitä ymmärryksen kukkulaa. Ja oikeastaan te kaikki täällä tänään olette eläviä todisteita siitä, että tänä iltana te olette vaivautuneet tänne kuuntelemaan puhetta asioista, jotka ei kosketa millään lailla teidän arkipäiväänne. Ja siksi te voitte ajatella, että tänä iltana te kuljette siinä samassa armeijassa kuin Galileo ja Newton. Ja tänä iltana teitä ohjaa ikään kuin se sama henki, joka ohjasi myös Einsteinia. Että tänä iltana jokainen teistä marssii siinä armeijassa, jonka kapteenien ja kenraalien nimet on kirjattu tieteen historian lehdille. Ja tänä iltana täällä tämän uuden maailmankuvan äärellä, jos juhlallisesti näin sanoo, teidän voi sanoa edustavan sitä, mikä ihmisessä on niin parasta ja ylevintä. Et jos ajatellaan sen kaiken riitelyn ja kaiken kauheiden sotien ja kaiken pahuuden ja epätasa-arvon ja kaiken ostamisen ja myymisen ja kaiken sen suuremman kaupankäynnin takaa kurottuu täälläkin se henki, joka saa meidät kaikki ylittämään itsemme ja katsomaan
universumia silmästä silmään. Ja tässä me nyt ollaan tänä iltana puhumassa maailmankaikkeuden syntymässä, puhumassa sen ensimmäisestä sekunnista, kuin puhuisimme perunoista. Ja tämä on mun mielestä asenne, joka ainakin minulle enemmän kuin mikään muu julistaa sen muutoksen suuruutta, joka meidän maailmankuvassa on tapahtunut. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia erinomaisesta esityksestä. Ja vanhaan tapaan tehdään niin, että otetaan toinen esitys tähän perään ja sen jälkeen on yleisön keskustelun aika. Ja toinen esiintyjä tänä iltana on tutkijatohtori Lauri Wendland. Ja Lauri kuuluu ryhmään, joka on melkein nobelisti. Hänen ryhmänsä on yhteistyössä nimittäin sen Nobelin saaneen ryhmän kanssa. Vuonna 2013 Nobelin palkinto annettiin Peter Higgsille, joka löysi Higgsin hiukkasen. Helppohan se on oma hiukkasensa löytää, luulisi. Ja Lauri Wendland kuuluu ryhmään, joka teki niitä laskelmia, joiden ansiosta Higgsin hiukkanen saatettiin todentaa ja löytää. Ja Wendlandin tutkimusryhmä on saanut sitten kakkospalkinnon fysiikan alalla European Physics Societyn palkinnon vuonna 2013. Kun äsken puhuttiin suurista galakseista ja äärettömän laajoista asioista, seuraava esitys käsittelee hyvin pieniä asioita, ainetta, aineen sisuksia, hiukkasia ja ytimiä, Higgsin hiukkasta muun muassa. Lauri Wendland, ole hyvä. No niin, eli mulle on annettu tällainen otsikko kuin aineen olemuksesta, ja kun tuossa Kari edustaa, professori Enqvist edustaa sitten tällaista teoreettista lähestymistapaa fysiikkaan enimmäkseen, niin mä aion sitten ihan ryhkeästi ottaa tällaisen kokeellisen fyysikon näkökulman. Nämä nimittäin molemmat tukee toisiaan ja toimii yhteistyössä. Ja pitemmittä puheitta, koska tämä isompi otsikko on siis muuttuvat maailmankuvat, muuttuminen tarkoittaa useimmiten fyysikolle aikaderivaattia, eli muutosta ajan suhteen. Siksi aion käsitellä sitä, että mitä aineen olemuksesta on ajateltu ennen, mikä se nykykäsitys on, miten sitä nykyisin tutkitaan, mistä me saadaan siitä tietoa, ja sitten antaa joitakin ajatuksia siitä, että miten tämä nykykäsitys voisi muuttua tulevaisuudessa. Ja tulevaisuuden ennustama on ihan tunnetusti vaikeaa. Mutta aloitetaan sieltä antiikin Kreikasta. Nämä saattaa olla aika tuttujakin, eli ensimmäiset dokumentoidut ainakin ajatukset tällaisesta mahdottoman pienistä jakamattomista osista tulee noin 400 EKR vuosiluvulta, jossa tällaiset henkilöt kuin Leukippos ja hänen oppilaansa Demokriitos sitten tuli miettineeksi, että ainetta varmaan voi jakaa niin pitkälle, kunnes se on sitten jakamatonta. Ja tätä jakamatonta osaa kutsuttiin nimellä atomos, joka on sitten meille myöhemmin tullut tutuksi. Ja nämä ajateltiin, että nämä sitten on muuttumattomia, koska se on se kaunein muoto aineesta. Ja sitten, tämä menee ehkä enemmän kemian puolelle, mutta näitä sitten ruvettiin luokittelemaan tätä ainetta myös eri tavalla. Eli Platonilta löytyy tällainen luokittelu, että aine koostuu 4 eri alkuaineista, maasta, vedestä, tulesta ja ilmasta. Ja Aristoteles lisäsi tähän myöhemmin tällaisen taivaallisen elementin, eli eetterin. Ja tieteentekometodina oli pääasiassa tällainen looginen päättely, eli tavallaan niin kuin ylhäältä alaspäin tuleva päättely, jossa niistä jo tunnetuista faktoista ja asioista yritetään sitten pohtia, että mitä niistä voisi johtaa uutta. Ja tämä loogisen päättely tieteentekomenetelmänä, se dominoi tuonne 1500-1600-lukujen taitteeseen asti. Ja vasta silloin tämä aristoteellinen perinne alkoi sitten osittain murtua, eli luonnon tutkimus
kokeellisesti alkoi yleistyä tiedon saamisen menetelminä tämän loogisen päättelyn rinnalla. Ja tässä on se ero tietysti, että kokeellisessa tutkimuksessa ei tarvita välttämättä sitä alkutietoa, vaan se mahdollistaa tavallaan niiden alkuoletusten ja alkutiedon sivuttamisen ja aivan uusien asioiden tutkimisen, koska ihmismieli on kuitenkin, vaikka hyvä mielikuvitus, niin se on silti rajallinen. Tästä tulee sitten toki pitkä ketju erilaisia tapahtumia, jonka mä tässä ohitan, ja tullaan sitten tuonne noin 100 vuotta tästä hetkestä taaksepäin näihin alkeishiukkasiin. Kuten professori Enqvist jo mainitsi, siellä yksi käänteen tekevä asia oli tämä elektronin löytyminen laboratoriossa. Pieni sininen viiva hohtaa siellä tyhjiöputkessa. Varsinaisesti atomiin asti päästiin sitten siitä noin 10 vuotta myöhemmin, josta tämmöinen ehkä tunnetuin koejärjestely on tämmöinen niin sanottu Rutherfordin koe. Jos olette käymässä CERNissä tänä päivänä, siellä on museo, jossa tämä koejärjestely on edelleen nähtävänä ja sitä voi itsekin siellä ihmetellä. Eli tuohon aikaan osattiin jo tehdä tuommoisia hyvin ohuita kultafolioita, jotka on siis läpikuultavia ja koostuu siis, jonka paksuus on siis muutamia kymmeniä tai muutamia satoja atomeita. Tätä sitten osattiin pommittaa, radioaktiivisuus oltiin keksitty vähän aikaisemmin, ja osattiin pommittaa sitten säteilyllä. Alfa-hiukkaset tässä tarkoittaa siis käytämässä heliumatomiytimiä. Ja suurin osa näistä folioista, kun sitten mitattiin, laitettiin mittalaite toiselle puolelle ja katsottiin, että mitäs tapahtuu. Suurin osa näistä alfa-hiukkasista meni läpi, niin kuin odotettiinkin, että menisi. Osa pikkusen muutti suuntaansa. Mutta se suurin yllätys oli siinä, että kun joku keksi, että hei, että katsotaan, miten tänne taaksepäin, tuleeko tänne mitään. Ihan niin kuin, että tsekataan, toimiiko tämä mittalaite. Ja tässä olikin sitten se suuri yllätys, että niitä kimposkin ihan suoraan jopa taaksepäin. Ja tämä on siis tavallaan sama tilanne kuin vaikka jalkapallo potkastaisi tuollaiseen metsikköön. Sehän kimpoo sieltä takaisin, jos osuu just sopivasti. Ja jos on riittävän harva metsikkö, niin sitten suuri osa menee läpi. Tästä siis pääteltiin, että aine on kasaantunut atomin ytimiin. Suurin osa aineista on itse asiassa ihan tyhjää. Ja nykyisin tiedetään, että ne on niitä atomiytimiä ja sitten nämä tiheät kohdat. No sitten tultiin pari vuosikymmentä eteenpäin. Opittiin, että atomiytimessä on protoneita ja myöskin neutroneita. Protonit löydettiin siellä 1910-luvulla ja 30-luvulla sitten neutronit. Ja tiedettiin, että atomeissa voi olla eri määrä niitä neutroneita, vaikka se protoniluku pysyisi samana. Ja sitten tullaan tähän 50-60-luvulla, joka on sitten kokeellisen hiukkasfysiikan, voisi sanoa, kulta-aikaa. Silloin mitään löytyi ensimmäisillä isommilla hiukkaskiihdyttimillä, opittiin, että miten rakennetaan sellaisia. Löytyi satoja erilaisia hiukkasia. Melkeinpä joka viikko aina joku uusi hiukkanen. Ja tässä kohtaa sitten teoreetikot joutuivat kovasti raapiin päätä, että miten ihmeessä nämä kaikki saadaan selitettyä, koska eihän tämä nyt voi, luonto yleensä näyttää toimimaan, tai voidaan yleensä pelkistää se aika yksinkertaisinkin asioihin. Ja tässä on kauhea hiukkasten eläintarha, miten tähän saadaan järjestys tähän asiaan. Siinä avainasemassa voisi nostaa esille 64 Gell-Mann ja Zweig tulkitsi sitten näitä havaintoja niin, että niillä täytyy olla joku pienempi rakenne näillä hiukkasilla, ja tätä alettiin nimittää kvarkeiksi. Ja lopulta sitten tämä isompi selitys löytyi sitten, sanotaan 60-luvun alkupuolelta, ja viimeistään 67 se sitten yhdistettiin yhdeksi yhtenäiseksi malliksi, jota nykyisin kutsutaan oikeastaan hiukkasfysiikan standardimalliksi. Ja tässä Sheldon Glashow, Abdul Salam ja Steven Weinberg selitti siis alkeishiukkasten vuorovaikutuksia toistensa kanssa symmetrioiden, siis matemaattisten symmetrioiden avulla ja kvanttikenttäteorian avulla. Palaan siihen vähän myöhemmin. Ja tämä me ymmärretään nykyisin standardimallina. Ja tuossa on tosiaan tällainen skeema siitä, että miten tämä ikään kuin tämä aineen ikään kuin pienuusjärjestys nykykäsityksellä menee.
Kvarkit nykykäsityksellä on niitä jakamattomia aineita. Ja oikeastaan se nykytietämys voidaan tiivistää yhteen tällaiseen kalvoon. Ja tässä kalvolla on kuvattu kaikki tunnetut alkeishiukkaset. Tämä hiukkasfysiikan standardimalli kuvaa siis näitä alkeishiukkasia itsessään ja niiden välisiä vuorovaikutuksia. Ja kuten sanottu, se perustuu siis symmetrioihin ja kvanttikenttäteoriaan. Ja tämä kvanttikenttäteoria voitaisiin oikeastaan ymmärtää tässä kohtaa niin, että nämä hiukkasten olemus itsessään, niin kuin, koska kvanttimekaniikka on siitä vähän ikävä tälle arkijärjelle, että se verhoaa asiat, se verhoaa mahdottoman pienet kappaleet todennäköisyyksien taakse. Ja kun katsotaan yhtä pientä hiukkasta, tai oikeastaan ennen kuin katsotaan, että missä tietty hiukkanen on, niin sillä on joku pieni äärellinen todennäköisyys, että se löytyy vaikka toiselta puolelta maailman kaikkeutta. Tämä on ikään kuin nyt se kvanttikenttäteorian, voisi sanoa ydin, että hiukkaset täytyy ajatella tämmöisessä äärettömiksi kentiksi, jolla jokaisessa pisteessä avaruudessa joku todennäköisyys, kun mitataan, että se esiintyy siihen. Mutta ennen kuin mitataan, niin me ei tiedetä, missä se on. Ja on voitu selvittää, että aine siis nykykäsityksessä, mitkä on jakamattomat alkeishiukkaset, eli alkeishiukkaset, ne koostuu kvarkeista ja leptoneista, eli tuossa kaaviossa punaisella ja sinisellä taustalla esitetyt hiukkaset. Ja niitä on kumpiakin 6 kappaletta. Ja noista hiukkasista muodostuu siis kaikki materia, mitä tunnetaan näkyvä materia. Ja oikeastaan vielä tarkemmin suurin osa aineista siis koostuu noista kvarkeista. Ja nämä kvarkit ei esiinny yksittäin, vaan ne esiintyy joko pareittain tai 3 ryppäissä. On löydetty myös viitteitä, että niitä voisi esiintyä 4 tai 5 ryppäissä, mutta sitä vielä varmistellaan. Ja esimerkiksi nämä atomiytimen osaset, protoni ja neutroni, ne on siis näiden U- ja D-kvarkkien kombinaatioita. Ja jostakin syystä on niin, että esimerkiksi atomit ja siis sitä kautta suurin osa tätä arkista ainetta, mitä me tunnetaan, niin koostuu ainoastaan tuosta ensimmäisestä pystysarakkeesta, mitä me sanotaan ekaksi hiukkasperheeksi. Eli U- ja D-kvarkit ja elektroni. Siinä on kaikki, mitä tarvitaan oikeastaan näistä palikoista atomien rakenneosasiksi. Ja toki tarvitaan sinne sitten niitä asioita, mitkä pitää ne yhdissä, eli niitä välittäjähiukkasia. Ja noita toisen ja kolmannen sarakkeen hiukkasia, niitä voidaan sitten tuottaa, kun laitetaan riittävästi energiaa riittävän pieneen tilaan, niin energiasta sitten muodostuu uusia hiukkasia. E on MC toiseen kaavan periaatteen mukaisesti. Eli energia on massaa skaalattuna jollakin vakiolla, joka sattuu olevan valonnopeus. Ja nämä mallin ennustamia ominaisuuksia on siis varmistettu tarkkuusmittauksissa ja jopa harvinaisen tarkasti, eli tuolla LEP-törmäyttimellä CERNissä niitä on varmistettu tietyissä tapauksissa jopa 7 desimaalin tarkkuudella, mikä on hämmästyttävä tarkkuus. No sitten tässä on myös näitä toisenlaisia hiukkasia, eli tämmöisiä välittäjähiukkasia. Higgsin bosonista oli tuossa jo vähän aikaisemmin puhetta, mä palaan siihen pikkusen myöhemmin. Mutta sitten tunnetaan tällaisia välittäjähiukkasia kuin gluoni, fotoni, W- ja Z-bosonit. Ja nämä liittyy siis tällaisiin vuorovaikutuksiin, joita luonnossa tunnetaan tällä hetkellä 4. Eli fotoni liittyy tämmöiseen sähkömagneettiseen vuorovaikutukseen. Esimerkiksi valo on fotoneita tietyllä aallontaajuudella. Sitten nuo W- ja Z-bosoni, ne liittyy esimerkiksi, tai sanotaan, että niiden avulla pystyy sitten viimeistään selittämään sen, että miksi fuusioreaktio toimii auringossa. Ja gluoni, se on semmoinen liimahiukkanen, joka sitten sitoo ne protonit ja neutronit yhteen tuolla atomin ytimessä. Siis protonillahan sama sähkövaraus, nehän hylkii toisiansa. Eli tarvitaan käytännössä tämmöinen hyvin lyhyen kantaman vahva vuorovaikutus, joka sitten sitoo ne saman sähkövarauksen hiukkaset siellä lähelle yhteen. Ja se ajatus näissä, että mikä se on se vuorovaikutus, sitä voitaisiin kuvata tällä tavalla.
Eli nämä kvarkit ja leptonit siis ikään kuin kommunikoi toisilleen tämmöisten välittäjähiukkasten välityksellä. Ja se on oikeastaan ihan vastaava tilanne, kun kuvitelkaa, että olisi kaksi henkilöä, jotka on eri veneissä lähekkäin Tyynellä järvellä. Ja toinen nyt heittää sitten toiselle kappaleen. Ja kun se heittää sen kappaleen, niin Newtonin lakien perusteella vastavoima lähtee liikkumaan taaksepäin se vene. Ja kun tämä toinen kaveri ottaa sitten kopin siitä kappaleesta, toivottavasti saa sen kopin, niin lähtee sitten liukumaan eteenpäin. Ja jos kokeilette tätä kotona, niin muistakaa ne pelastusliivit sitten. Mutta tämä on täysin samankaltaisesti tapahtuu siis tämä vuorovaikutus myöskin hiukkasmaailmassa ja näissä eri vuorovaikutuksissa. No miten näitä hiukkasia sitten tutkitaan? Tässä on kaksi peruselementtiä, eli toinen on hiukkaskiihdytin ja sitten näitä erilaisia hiukkasfysiikan kokeita, joista osa on sitten näissä hiukkaskiihdyttimien yhteydessä ja osa sitten ilman, jossa käytetään sitten ikään kuin maailmankaikkeutta hiukkaskiihdyttimenä. Eli esimerkiksi Etelämantereella on sellainen 4 kilometrien laajuinen koe, jossa odotetaan vaan, että avaruudesta tulee hiukkasia ja mitataan niiden ominaisuuksia siellä jäähän upotetuilla ilmasimilla. Mutta lippulaivana voisi sanoa, että tässä alkeishiukkastutkimuksessa toimii Euroopan hiukkastutkimuskeskus CERN tuolla Geneven lähellä, Sveitsin ja Ranskan rajalla. Ja siellä lipulaiva on tämmöinen LHC-törmäytin, joka siis käynnistettiin 5 vuotta sitten joka tällä hetkellä on ollut semmoisella huoltotauolla ja nyt ollaan itse asiassa parasta aikaa tämän kevään aikana käynnistelemässä sitä sitten uudestaan. Ja tämä idea näissä hiukkastörmäyttimissä ja niihin liittyvissä kokeissa on siis se, että laboratorio-olosuhteissa voidaan tiettyyn pieneen pisteeseen koittaa saada mahdollisimman paljon energiaa ja tästä energiasta sitten syntyy uusia hiukkasia, joita voidaan tutkia. Mitä enemmän energiaa siihen laitetaan, sitä raskaampia hiukkasia ja toisaalta sitä pienempiä hiukkasia voidaan kattaa. Tämä törmäysenergia, johon nyt sitten tänä keväänä koitetaan päästä, on 13 teraelektronivolttia. Ja mitä tämä tarkoittaa arkielämässä? Tämä on liikeenergia, joka voi ajatella, että hyttysellä on, kun hyttynen lentää. Ja eihän sellainen nyt kauheasti tunnu tuossa ihmisen iholla, jos sattuu vaikka pyöräilemään ja hyttynen, tai kävelemään ja hyttynen törmää sitten. Mutta siinä unohdetaan se, että se hyttynen on aika iso kappale. Tämä energia on yksittäisellä protonilla, joka on, voi ajatella, melkein pistemäinen kappale. Ja tässä on oikeastaan just se ironia, että mitä pienempiä asioita halutaan nähdä, sitä isompi vasara tarvitaan. Ja tästä syystä tämänkin laitteen koko on 27 kilometriä ympärysmitaltaan. Ja jos osattaisiin rakentaa pienempiä, niin toki rakennettaisiin, mutta ehkä jonain päivänä. Tässä on 4 tämmöistä suurta koeasemaa, josta suomalaisia yliopistojen instituutteja on mukana kahdessa isossa, eli CMS:ssä ja ALICessa. Ja tosiaan tuossa kuvassa nyt on tuo 27 kilsaa ympärysmitalta oleva rinkula, eli siellä näkyy, tuolla kauempana näkyy Mont Blanc ja Prealpit Ranskan puolella. Sitten tuo järven ympäristössä on Sveitsiä ja Geneve, ja sitten puolet tästä rinkulasta taas on tässä etualalla sitten Ranskan maaseudulla. Ja se on ihan iloista, että ei ole hiukkasille ainakaan minkälaisia rajamuodollisuuksia. Laitteet, millä me sitten mitataan näitä hiukkasia, on sitten esimerkiksi tämän näköisiä, mitä tässä on esitetty. Eli tässä kuvassa on CMS-koeasema, jossa mä työskentelen, jossa on mukana noin 20 suomalaista tutkijaa. Se idea näissä koeasemissa on pääpiirteitä aina sama. Eli sillä koeasema rakennetaan sellaiseen pisteeseen, missä ne törmäyttimessä kiertävät protonit pistetään törmäämään. Ja sen törmäyskohdan ympärille rakennetaan sitten tarkka mittauslaitteisto, jonka tehtävä on tallentaa mahdollisimman paljon, siis kaikki se tärkein tieto, mitä niissä törmäyksissä syntyy. Eli kun siellä syntyy tuhansia hiukkasia, mitata niistä ne tärkeimmät. Ja siksi voidaan oikeastaan verrata tätä 3D-digikameraan. Ja tässä
Tässä laitteistossa, jos verrataan tosiaan kameraan, niin voi ajatella, että tässä on siis 100 megapikseliä, 100 miljoonaa mittauskanavaa. Ja siinä, missä tavallinen kamera ottaa muutaman kuvan sekunnissa tai videokuva jopa 48 kuvaa sekunnissa, tämä kamera ottaa kuvia 40 miljoonaa kappaletta sekunnissa. Ja tämmöisellä hyvin monimutkaisella systeemillä niistä itse asiassa pystytään tallentamaan nykyteknologialla vain noin 1000 mielenkiintoisinta sekunnissa. Ja siltikin, vaikka tehdään tämä vähennys, niin datamäärä, mitä me tuotetaan vuosittain, on 15 miljoonaa gigatavua. Ja tässä on tämmöinen pieni haaste, koska meitä tässäkin koeasemassa on noin 3600 ihmistä töissä. Ja me istutaan 180 instituutissa ja yliopistossa 40 eri maassa ja melkein kaikissa maanosissa. Tämä koko data täytyy olla meidän kaikkien saatavilla mistä päin maailmaa tahansa. Eli tarvitaan tämmöinen hajautettu laskenta- ja analyysisysteemi tätä varten. Ja yksi osa tätä tietokonelaskentaverkostoa on myös täällä Suomessa, Helsingissä. Ja tämä tosiaan on pienen kerrostalon kokoinen aparaatti, vaikka sen nimessä on tuommoinen C-kirjain, joka tulee sanasta kompakti. Tämä tosiaan voi ajatella tämmöinen tynnyri, joka halkasi jo 15 metriä ja pituus 22 metriä. Mutta tämän pienempää ei osata tällä hetkellä rakentaa, jotta me voitaisiin näin tarkasti, kun tällä laitteella mitataan niitä syntyviä hiukkasia. Ja miltä tuommoinen hiukkastörmäys näyttää, niin tässä oikealla nyt on esimerkki siitä. Eli kun sillä 2 protonin törmäyksessä syntyy tuhansia uusia hiukkasia, lähtee sieltä tuon kuvan keskustassa, on ne törmäyspisteet. Itse asiassa siinä on tapahtunut todennäköisesti noin 20 törmäystä yhtä aikaa. Suuri osa niistä on vaan semmoisia, että protonit vähän raapasee toisia, jatkaa melkein samaan suuntaan. Ja kaikkein mielenkiintoisemmin on nämä nokkakolarit, jossa on sitten eniten energiaa tarjolla niiden uusien hiukkasten syntymiseen. Ja voi siis sanoa, että tämä on vähän kuin rikospaikkatutkintaa, eli niistä syntyneistä jäljistä, syntyneistä informaatiosta päätellään taaksepäin ajassa, että mitä siellä oikeastaan ihan alun perin sitten tapahtuu. Ja voi sanoa, että näiden uusimpien hiukkasten etsimiä on sitten kun neulan etsimistä heinäsuohasta. Ja tässä kuvassa nyt on sitten ihan oikeasta törmäyksestä sitten laskettu, että missä siellä on mennyt hiukkasia, lentoratoja näkyy tuossa keltaisella ja minnekään on sitten tullut energiaa, mikä näkyy tämmöisillä vihreillä ja sinisillä palkeilla. No sitten tästä Higgsin bosonista. 60-luvun alussa oli epäselvää, että miten voi olla, että eri alkeishiukkasilla voi olla erilaisia massoja. Ja tähän sitten tarjottiin Robert Braut ja François Angler, he muodosti ryhmän ja sitten Peter Higgs erikseen tarjosi 64 tämmöistä ratkaisua, joka nykyisin tunnetaan joko BEH-mekanismina tai sitten Higgsin mekanismina. Ja tämä mekanismi antaa nyt sitten eri hiukkasille massan. Ja Higgsin bosoni, josta tuossa vähän aikaisemmin oli puhetta, on sitten välittäjähiukkasena tässä mekanismissa. Ja tämä mekanismi aukeaa meille ehkä parhaiten semmoisen elementin kautta, joka me tunnetaan, eli lumihanki. Nimittäin voidaan oikeastaan ajatella, että Higgsin mekanismi on sitä, että alkeishiukkasten massa on siis ikään kuin kitkaa, jonka ne kokee Higgsin kentässä. Eli se on täysin analoginen sille uimarille, taikka sille, että vaikkapa eläin kävelee tai ihminen kävelee lumihangessa. Mitä korkeimmat nietokset upottavampi hanki, sen raskaampaa se on, sitä kitkaisempaa se on. Ja tämä näyttäytyy sitten alkeishiukkasmaailmassa massana hiukkasille. Ja tässä syy, että miksi vaikka tämä on keksitty 60-luvulla, miksi tämä on löydetty vasta nyt tämä Higgsin hiukkanen, johtuu oikeastaan tällaista haasteesta, että tämä Higgsin bosonilla itsessäänkin on massa, jota tämä mekanismi ei tietenkään ennusta. Mutta se kuitenkin sanoo, että se on hyvin harvinainen tämä Higgsin bosoni, ja se hajoaa käytännössä välittömästi. Ja koska tämän Higgsin bosonin pitää siis välittää tätä Higgsin mekanismia ja sitä kautta antaa massahiukkaselle, sen täytyy siis kytkeytyä käytännössä melkeinpä kaikkiin alkeishiukkasiin. Toisin sanoen, riippuen sen ominaisuuksista, se voi hajota melkein mihin tahansa alkeishiukkaseen. Ja tämä on se syy, että tämä on hyvin haastavaa löytää tällaista hiukkasta. Ja tämä itse asiassa näistä syistä se löytyi vasta siis 3 vuotta sitten. Tai noin 2,5. Ja tuossa LHC-törmäyttimellä, paljonko noita tuotetaan niissä törmäyksissä,
Se luku on suurin piirtein, sieltä tuotetaan vähän reilu 1 Higgsin bosoni tunnissa. Se ei sielläkään ole sen useammin. Ja miten tämä löytyminen sitten tapahtui tässä se pähkinänkuoressa. Eli heinäkuussa 2012 sekä Atlas että CMS-koeasema ilmoitti löytäneensä tämän uuden Higgsin bosonin kaltaisen välittäjähiukkasen. Ja se löytyi useimmista tällaisista, kuten sanoin, se voi hajota moneen eri alkeishiukkaseen, niin se löytyi useista tällaisista mahdollisuuksista, mihin se voi hajota. Eli niitä todennäköisimpiä siis tutkittiin. Ja uskallan näyttää nyt tämmöisen vähän teknisemmänkin kuvan tässä oikealla. Eli tässä kuvassa on siis kuvattu törmäystapahtumien määrä pystyakselilla. Siis montako törmäystapahtumaa on tullut. Ja tässä tapauksessa tuollaisessa muodossa, että se Higgsin bosoni hajoaa 2 Z-bosoniin. Ja vaaka-akselilla tästä on sitten on kuvattu siis toi massa, joka on laskettu niistä törmäystuotteista, eli käytännössä se Higgsin bosonin massa. Ja nyt se, mitä tässä kuvassa nähdään, on sinisellä väritetty standardimallin ennuste ilman sitä Higgsin bosonin, ilman että se Higgsin bosoni on olemassa. Ja mustat pallurat kuvaa sitten mittausta, että kun on sitten katsottu, että mitä sieltä sitten löytyy. Eli toisin sanoen, jos nuo mustat pallurat, se mittaus kuvaa tilastollisesti hyvin sitä ennustetta, niin silloin sieltä ei löydy mitään uutta. Mutta tässä kuvassapa onkin sitten tuossa punaisella väritetty kohta, jossa selvästikään nuo datapallurat ei kuvaa sitä ennustetta. Toisin sanoen siellä on sitten löydetty jotakin uutta. Ja kun se löytyy samalta massan arvolta noin 6 eri hajoamismuodosta, niin tämä on sitten jo riittävä todiste siihen, että siellä täytyy nyt olla jotakin uutta. Ja se lopullinen sinetti tulee sitten taas tilastopuolelta, eli sitten aletaan puhua todennäköisyydestä, että tämä tämmöinen punaisella merkitty nökerö, että se olisikin vaan tämmöinen taustan heilahtelu, joka johtuu siitä, että on pieni määrä noita törmäyksiä kerätty tuohon. Se on tietysti veteen piirretty viiva, mutta yleisesti on sovittu, että tämmöisestä todennäköisesti, joka on suurin piirtein 1:3 miljoonaan todennäköisyys sille, että tämä häviää sieltä, kun kerätään lisää dataa. Tämä on semmoinen rajapyykki, jonka jälkeen me sanotaan, että tämä on löytö. Tämä on ihan oikea uusi hiukkanen. Ja sitten edelleen noin 2 vuotta sitten kun jatkettiin mittauksia, katsottiin tarkemmin tämän hiukkasen ominaisuuksia, niin todettiin, että ne sopii yhteen tilastollisesti jälleen kerran tuon standardimallin ennustaman Higgsin bosonin kanssa. Ja tästä tosiaan sitten näiden löydösten perusteella, mitä me CMS ja Atlas-kokeessa tehtiin, sitten François Anglais ja Peter Higgs sai sitten Nobelin palkinnon. No, mitä hyötyä tästä kaikesta nyt sitten on tavalliselle tallaajalle? No, se isoin juttu on se, että tämä tutkimus tuottaa ihan uutta tietoa, jota me ei millään muulla tavalla saada. Tämä on siis perustutkimus toisin sanoen. Ja voi siis ajatella, että tämä on siis modernia löytöretkeilyä. Ja perustutkimuksella on sellainen taipumus, että se voi, siis ei välttämättä, mutta se voi tuottaa uusia sovelluksia, sanotaan hiukkasfysiikan tapauksessa 50-100 vuoden aikajänteellä. Eli toisin sanoen se elektronin löytö 1800-luvun lopulla, pieni sininen viiva, juova tyhjiöputkessa, on mullistanut tavallaan tämän yhteiskunnan, missä me nyt eletään siinä mielessä, että jos ajatellaan, että elektronien liikessähän on sähköä. Sähkö virtaa. Tämä on se potentiaali, mikä näissä on. Toki tässä niin kuin sit soveltava tutkimus liittyy ja täytyy olla yhteistyössä tämän perustutkimuksen kanssa, mutta se perustutkimus on se lähtökohta siellä pohjalla. Ja tämmöisiä spin-offeja, mihinkä hiukkasfysiikasta sitten on, ja näistä kokeista on lyhyemmälläkin aikajännellä ollut sitten sitä kehitystyötä, mitä siellä on tehty, mihin sitä on voitu käyttää arkielämässä, on esimerkiksi lääketieteen kuvantamislaitteet ja erilaiset hiukkasterapiahoidot, siis syöpähoidot, hadroniterapia, protoniterapia, hiiliterapia, fotoniterapia ja näin poispäin. Ja itse asiassa tuossa CMS-kokeessa sitä varten kehitettiin, siellä on tällainen mittalaite, joka mittaa niiden hiukkasten energiaa, niin sitä varten kehitetty lukuelektroniikka ja pienemmässä mittakaavassa vaan se itse
mittatekniikka on suoraan käytössä esimerkiksi PET-skännereissä nykyisin sairaaloissa. Sitten täällä voi olla sovelluksia myöskin esimerkiksi tulevaisuuden energialähteisiin, avaruussovelluksiin ja näin poispäin. Ja tietysti tästä yhteydessä täytyy mainita se tunnetuin spin-off, jota todennäköisesti jokainen teistä käyttää melkein päivittäin. Eli 80-luvulla hiukkasfyysikot halusivat mantereelta toiselle jakaa tutkimustuloksia ja dataa. Ja tätä varten kehitettiin www-sivujen selausjärjestelmä. Ajatelkaa, jos sieltä niin kuin joku sentin promille kilahtaisi rojaltina CERNin kukkaroon, niin sanotaan näin, että budjettiasiat näyttäisi vähän erilaiselta. No miten nykykäsitys voisi muuttua? Professori Enqvist mainitsi jonkun verran siitä, että mitä nykyisin tunnetaan. No, näissä kosmologisissa malleissa tulee mukaan myös se, että siellä on itse asiassa 95% sellaista tavaraa, mitä me ei tunneta. Eli vaan 5% maailmankaikkeuden aineesta menee tuon hiukkasfysiikan standardimallin piiriin. Ja siellä on sitten tällaista näkyvää, tai tällaista pimeätä ainetta ja pimeää energiaa. Ja samoin esimerkiksi neutriinoilla on mitattu massa, mikä on ristiriidassa standardimallin ennusteen kanssa. Ja näistä syistä me tiedetään, että vaikka se standardimalli toimii hyvin, sitä täytyy laajentaa, se ei ole viimeinen sana. Ja tämmöisiä avoimia kysymyksiä, mitä tällä hetkellä tiedetään, että on olemassa, on se esimerkiksi nämä. Mitä on pimeä aine, mitä on pimeä energia? Voidaanko niitä selittää uusilla hiukkaslöydyillä esimerkiksi? Onko näitä Higgsin bosoneita enemmän kuin yksi, joka antaisi jo vahvoja viitteet esimerkiksi pimeäaineen kandidaateista? Tämä on esimerkiksi kysymys, jota täällä Helsingin yliopistossa ja fysiikan tutkimuslaitoksessa tutkitaan ihan kärkijoukossa. Onko välittäjähiukkasten ja materiahiukkasten välillä niin sanottu supersymmetria, joka käytännössä tuplaisi tunnettujen hiukkasten määrän? Voisi ajatella, että se on taas hiukkasfyysikon graalin malja tai näin aarrearkku suorastaan. Kukaan ei tiedä, miksi näitä hiukkasperheitä on just 3. Voiko niitä olla enemmän? Onko magneettisia monopoleja? Useimmiten magneeteilla on aina 2 napaa, mutta voisiko olla tämmöisiä yksinapaisia magneettisia hiukkasia tai hiukkasia, jotka kannattaa magneettista varausta? Löytyisikö tämmöisiä mikroskooppisia mustia aukkoja, jotka höyrystyy välittömästi, ei siis toisin sanoen nielasta tätä meidän maapalloa tai Geneveä, vaan höyrystyy välittömästi. Näissä olisi itse asiassa sellainen hilpeys, että päästä eka kertaa tieteen historiassa tutkii painovoimaa niin kuin hiukkastasolla laboratoriossa. Ja sitten tässä täytyy muistaa tämä kokeellisen tutkijan unelma, koska mielikuvitus on rajallinen, niin kokeellisen fyysikon unelma on löytää jotakin aivan uutta. Ja mielellään tietysti pistää taas teoreetikot raapiin päätä. Yhteenvetona tämä nykykäsitys ainerakenteesta ja olemuksesta on siis valtaosin muodostunut viimeisen 100 vuoden ajalta. Ja tämä on perustunut hyvin pitkälle hedelmälliseen yhteistyöhön kokeellisen ja teoreettisen tutkimuksen välillä. Molempia tarvitaan. Tutkimusvälinä hiukkaskiihdyttimet, hiukkasfysiikan kokeet. Ja nykyisin tiedetään jo, että ei tämä kaikki ole tässä. Ei tämä tieteenala kuollut ja kuopattu. Kaikkea ei ole vielä löydetty. Siellä on ihan varmasti jotakin, jonka täytyy pystyä selittämään ne puutteet, mitä me tiedetään, että on olemassa. Ja voidaan ajatella, että ainakin yhdessä suhteessa ihmiskunnan maailmankuva ei ole muuttunut viimeisen ainakin, mitä nyt tässä puheessa kuvattiin aikajaksoa 2500 vuotta. Ja se voisi ajatella, että se on se uteliaisuus siitä, että miten luonto toimii. Ja tässä on just se kokeellisen tutkimuksen mahdollisuus. Luonto on nimittäin paljon rikkaampi kuin meidän mielikuvituksemme. Kiitos. Kiitoksia erittäin antoisesta esityksestä. Ja nyt yleisöllä on tilaisuus kysyä ja esitelmöitsijät asettuu tänne vastaamaan. Ja kysymyksiä pitää esittää napakasti ja kysymykset esitetään mikrofoniin, jotta ne välittyy myös niille katsojille, jotka katsovat tietokoneelta tätä esitystä jossain muualla. Sen lisäksi kysymyksiä voi lähettää tekstiviestillä ja jos otitte äsken aulasta sen monisteen, siellä on yhteystiedot sille tekstiviestikysymykselle, siellä on myös Twitterin tunniste ja kysymyksiä voi lähettää jälkeenpäin halutessaan myös Studia Generalia blogiin, joka löytyy Helsingin yliopiston avoimen yliopiston sivulta.
Ja ensimmäinen kysymys on siellä vasemmalla, oikealla takana ja sitten tässä vähän edempänä. Olkaa hyvä ja mikrofoni tulee. Kiitoksia. Mä kysyn kysymyksen Veikon puolesta. Tämä on Kari Enqvistille erityisesti. Onko avaruudessa ääretön voima vai avaruusmutanttihirviöitä? Itse lapsuudestani muistan, kun televisiossa silloin tiedetoimittaja Pertti Jotuni seurasi, kun Uri Geller taivutti lusikkaa ja sanoi silloin kuolemattoman lausahduksen, että maailmassa on vielä paljon, mitä tiede ei pysty selittämään. Mutta sanotaan, ehkä mä nyt ihan ensimmäiseksi lähtisin etsimään avaruusmutanttihirviöitä kuitenkaan. Että maailma on vähän valitettavan proosallinen, että on Higgsin hiukkasia ja mutantit on sitten vähemmässä roolissa. Kiitos tästä. Kysymys täällä ja sitten täällä 1, 2, 3, 4. Joo, olkaa hyvä. Professori Enqvistille kysymys. Kun se jyrähti liikkeelle tämä inflaatio, niin oliko silloin jo tieto, mikä se on se lopputulos, jos se olisi esimerkiksi 1 dekaadin kauemmin kestänyt se inflaatio, niin olisiko silloin lopputulos se, että olisi sellainen olevaisuus, missä tämmöisiä typeriä kysymyksiä ei olisi kukaan kysymässäkään? Voidaan ottaa muutama kysymys peräjälkeen ja sitten vastaukset yhteen menoon. Ja siellä, missä mikrofoni kulkee, joo, sinne vasemmalle. Siellä on nyt käsiä niin paljon, että vaikea. Joo, siellä ensin 1, 2, 3 ja 4. Perttelinen professori Enqvist mainitsi tästä punasiirtymästä, joka toi mulle mieleen, että meidänkin maapallolla on paljon erilaisia muita lajeja kuin ihminen, joiden aistit on monissa suhteissa tarkempia kuin meidän värinäkö, niin onko tätä punasiirtymää lisäksi saatu mitään muita sitä tukevia havaintoja? Ja seuraava kysymys. Onko se tässä tai siellä vieressä? Voi kysyä samalla mikrofonilla saman tien ja sitten, joo. Molemmille kysymys. Miten pitkä oli ensimmäinen sekunti verrattuna nykysekuntiin, jos ottaa huomioon, että se laajenemisnopeus lienee ollut yli valon nopeudena? Toinen kysymys. Aine voi muuttua energiaksi ja energia-aineeksi ilmeisesti jossain olosuhteessa. Miten tämä on selitettävissä kvanttimekaniikan kannalta? Ja vielä 2 kysymystä tästä edestä ja sitten kerätään vastauksia. Kiitos professori Enqvistille. Tiedetään, että alkuaineita on reilu 100 pyöreästi. Onko mitään teoreettista tai muuta taustaa sille näkemykselle, että miksi kaikki samanlaisten alkuaineiden atomit ovat täsmälleen samanlaisia? Kulta-atomit keskenään, heliumit, raudat, niin edelleen. Maailmassa on yli 7 miljardia ihmistä. Olemme kaikki erilaisia, jopa identtiset kaksoset. Miksi atomit ovat täsmälleen samanlaisia ollessaan samaa ainetta? Onko tätä tutkittu tai pystytäänkö selittämään? Toinen kysymys. Ilmeistä on, että alkuräjähdyksen ensimmäisen sekunnin aikana vallitsi valtavan tiheät olosuhteet. Ja tuommoinen konkreettinen esimerkki. Otetaan kuutio vettä. Minkälainen voima tarvitaan, että se esimerkiksi nykyaikana tai milloinkaan on voitu puristaa kuutio senttimetriksi, eli miljoonasosaan? Onko tämä edes mahdollista? Voidaanko se laskea? Ja miten tämä vertautuu siihen, että alkuräjähdyksen aikana koko universumi on laajentunut yhdestä pisteestä? Ja sitten vielä 1 kysymys tästä ja sitten annetaan vastaajille vuoro. Olkaa hyvä. Professori Enqvistille, että semmoinen on tottu 2 kysymystä. Tämä alkupoksahdus kun tuli, niin mistä se energia siihen saatiin tai tuli siihen
siihen poksahdukseen. Ja sitten toinen kysymys se, että kun tämmöinen alkuräjähdys siinä oli, niin rupeaa pelottaa sitten semmoinen asia, että tässähän voi ruveta odottelemaan sitä, että tulee semmoinen toinen poksahdus, että kaikki häviää. Hyvä. Ja nyt vielä, olkaa hyvä. No niin, mä oon tottunut painostamaan Kari Enqvistia, mä teen nytkin kysymällä häneltä, kun tässä kävi ilmi, että ensimmäiset galaksit muodostuivat, kun universumi oli 700 miljoonaa vuotta vanha. Niin missä vaiheessa sitten näihin tähtijärjestelmiin alkoi ilmaantua ensimmäisiä mustia aukkoja? Hyvä. Nyt on kysymyksiä niin paljon ilmassa, että vastauksia, ja siinä ilmeisesti tuli molemmille. Kumpi aloittaa? Kari? No minä voin vanhempana aloittaa. Oli kysytty, että inflaation kestosta, että miten onko se jotenkin määrätty, että se ei ole määrätty mitenkään, vaan voi ajatella, että kun se energia ikään kuin loiskuu siellä muodottomassa alkumaailman kaikkeudessa, niin sieltä voi sitten erilaisia alueita syntyä. Joissain sitä energiaa on paljon ja inflaatio kestää kauan, ja joissain sitä on vähemmän ja inflaatio kestää vähemmän aikaa. Että jos olisi kestänyt paljon kauemmin aikaa, niin me ei oltaisi tässä. Mutta jos niitä on siljoonia näitä erilaisia alueita, jotka siellä inflatoituu, niin joku niistä sitten speksit sattuu kohdalle, ja tässä sitä ollaan. Että se kvanttihäiriöt, jotka siellä tapahtuu ja joiden ansiosta sitten syntyy galaksit ja niin edelleen, ne on täysin satunnaisia. Kvanttifysiikan lakien mukaan ne on täysin satunnaisia vailla mitään semmoista etukäteistä suunnittelua. Eli vastaus on se, että voisi olla erilaisia maailmankaikkeuksia. Me nyt ei sitten olla vaan niitä havaitsemassa, kun on väärät asetukset. Et me ollaan nyt tässä. Tämä on meille ihan hyvä, että ei tässä nyt paljon ole valittamista. Jotain pientä tuunausta voisin kyllä tehdä, jos minulla olisi valta, mutta ei ole. No sitten oli kysymys tästä punasiirtymästä, että punasiirtymähän mitataan mittalaitteilla, ja siis mitataan myös punasiirtymiä, jotka ei ole näkyvän valon alueella. Että tämä ei ole, liity ollenkaan siihen, että mitä me nähdään. Tietysti historiallisesti on tähtitieteilijät, ne on katsonut sellaista valoa, jotka ne voi silmin nähdä, mutta että nyt toki katsotaan sitten esimerkiksi se mikroaaltotausta on siis punasiirtynyttä valoa. Sitä ei näe paljain silmin, mutta se on sitä samaa punasiirtynyttä valoa, joka syntyi 380 000 vuotta vanhassa maailmankaikkeudessa, ja nyt se on sitten mikroalueella, että tarvitaan laitteita, jotta se voidaan havaita. Että kaikki nämä havainnot yhdessä muodostaa sitten semmoisen hyvin tukevan kivijalan sille meidän nykyiselle käsitykselle tästä kosmoksesta. Kysyttiin myös, että miten se ensimmäinen sekunti, että oliko se jotenkin erilainen sekunti, kun tässä just nyt ohi sujahtanut sekunti, mutta vastaus on se, että kun se tapa, millä tätä mitataan, siis me voidaan asettaa ikään kuin semmoinen maailmankello, joka mittaa sitä aikaa, että se ensimmäinen sekunti oli kyllä ihan hyvä rehti perussuomalainen sekunti, että ei ollut mitään tämmöistä ongelmaa sen suhteen. Sekunti on sekunti. Ja kysyttiin aine ja energia, että miten aine ja energia muuttuu toisiksi. Se on vähän niin kuin harhaanjohtavaa sanoa, että aine muuttuu energiaksi, energia muuttuu aineeksi, että aine on energiaa. Että te ette ihmettele sitä, että jos te liike-energia, jos te juoksette tuolla jossain, törmäätte johonkin toiseen henkilöön, niin se teidän liike-energia niin kuin tönäsee sitä toista henkilöä, niin se voi sanoa, että hänen energiansa on muuttunut, teidän antama energia on muuttunut hänen energiakseen. Mutta suhteellisuusteoriassa se massa on nyt myös energiaa, että se on vain eräs energian muoto, että ne ei ole niin kuin kahta, ne on vähän niin kuin ennen vanhaa puhuttiin, että on aamutähti ja iltatähti, ja ne on sama tähti, ne on planeetta Venus, ja ne on vaan vähän miten niitä katsotaan, että
Onko päivä päättymässä vai alkamassa? No tämä nyt ei ole ihan energialle, mutta näin kuitenkin. Sitten kysyttiin tämmöiset alkuaineet, että kun ihmisiä on paljon erilaisia, että alkuaineet on kuitenkin samanlaisia. Että, alkuaineet on tosiaan kaikki atomit on keskenään identtisiä, koska ne alkeishiukkaset, joista ne rakentuu, niin on vailla mitään sisäisiä piirteitä. Kun me sanotaan, että me ihmiset ollaan erilaisia, se johtuu siitä, että meissä on atomeita, mä en nyt muista, onko se 10 potenssiin 28 atomia tai ydintä. No moolissa on 10 potenssiin 22, mä oon tämmöinen kosmologi, että 1 kuutiosentti, se on nyt ihmisen koko suunnilleen, että jotain tällaista suurta kertaluokkaa. Ne on sitten eri konfiguraatioissa, jolloin sitten aiheutuu, että jollain on nenä poskella ja toisella pisamia ja niin edelleen. Mutta alkeishiukkaset, neillä ei ole mitään rakennetta, se on se piste. Ja ne on yksi alkeishiukka on täsmälleen samanlainen kuin joku toinen alkeishiukka. Ja sen takia ne rakenteet, jotka ne muodostaa, niin ne sitten myös voi olla tällä lailla täysin identtisiä. Kysyttiin tiheydestä, että jos vesi puristetaan, kuutiosentti vettä puristetaan miljoonas osaan. Ja osaatko sä sanoa tähän, että miten siinä käy? Siinä taitaa käydä niin, että se muuttuu höyryksi sen paineen alla. Mutta jos puristaa sen, niin kuinka pieneksi sen saisi pois? Se tietysti vesi muuttuu höyryksi, mutta että miten se vertautuu nyt tähän varhaiseen maailmankaikkeuteen. Voi sanoa sillä lailla, että yhden sekunnin vanhassa maailmankaikkeudessa aine oli niin kuin puristettu, ehkä siis siihen mitä nyt verrataan, niin se oli puristettu varmaan semmoisella niin kuin miljoonakertaisesti, että se otetaan ainetta ja puristetaan, niin siitä saadaan sitten tämmöistä tiheää ainetta. Et se pitäisi laskea vaan, että miten se menee. Mä en muista sitä ulkoa. Sitten mä vastaan vielä nyt näihin, mitä kaikki tässä oli esillä, että mistä se energia sinne alkuun tuli. No tässä on se ajatus juuri, että meillä on se rannaton meri siellä, joka poreilee näin ja siinä on energiaa ja sitten niin kuin te olette katsonut tuolla aaltoja ja Helsingin edellä merta ja siellä jonnekin loiskahtaa vähän ja toisaalla sitten taas ei ole. Ja se on ihan niin kuin sattumaa. Maailma on ikään kuin tässä kuvassa, maailman kaikkeus on niin kuin semmoisessa labiilissa tilassa. Se poreilee tämmöisen kvanttifysiikan ikään kuin sääntöjen mukaan. Se poreilee ja voi sitten jos nyt sattuu jonnekin energiaa, niin sitten se laajenee. Ja sitten kysyttiin, että no voiko tämä nyt sattua tässä nyt ihan vaikka nyt 5 minuutin päästä, että pitäisikö tässä nyt suojautua jotenkin ja pitää kypärää päässä ja se on niin kuin periaatteessa se on mahdollista, että voisi olla sellainen, siis siinä on nyt, koska tilanne on nyt toisenlainen kuin se oli silloin ensimmäisen sekunnin aikana, se on hyvin harvinainen, mutta periaatteessa voisi olla semmoinen pieni niin kuin fluktuaatio, niin kuin sanotaan. Mutta se, miten se maailmankaikkeus, joka syntyisi tästä ikään kuin meidän sisässä, ei ole sellainen, että se tulisi ja murskaisi meidän kaikki, vaan se olisi vähän kuin, jos ajatellaan, että on ilmapallo, on iso ilmapallo ja sitten siellä on pieni, otan siitä jostain sieltä pinnalta ihan semmoisen pienen pisteen ja venytän. Se on niin kuin tällaisia artisteja, jotka tekee sirkuksissa tai jossain tämmöisissä halpahintaisissa ohjelmissa tekee ilmapalloista villakoiria silleen taittelemalla. Tämä olisi tämmöinen vähän niin kuin hiivasienen tapaan sen kylkeen tuleva uusi maailmankaikkeus, jota me ei nähtäisi. Siis me nähtäisiin vaan, että okei, siinä on piste, mutta että siellä sitten olisi tieteenpäivät jo kovaa vauhtia menossa. Ja sitten oli kysymys mustista aukoista, että tosiaan siis galaksit ensimmäiset tähdet suuret tähdet alkaa syntyä
ehkä 100, 2, 3, 400 miljoonaa vuotta siitä laskennallisesta alkuräjähdyksen ensipisteestä. Ja sitten galaksit ehkä 700 miljoonaa, se nyt vähän riippuu, no sanotaan jotain semmoista kertalukua. Ja mustia aukkoja, joka meidän oman galaksin keskustassa on suunnaton musta aukko. Ja sitten ajatellaan, että sen galaksin kehittyessä, kun se ainoa mitä siinä oikeasti tapahtuu, että aine putoaa vaan koko ajan sisään. Ja sinne sitten voi kehittyä, kun on galaksien keskustoissa on semmoisia suuria tähtiä, jotka polttaa sen polttoaineensa äärimmäisen nopeasti ja romahtaa. Ne on hyvin massiivisia tähtiä, kun ne romahtaa mustiksi aukoiksi ja sinne sitten syntyy pikkuhiljaa niitä mustia aukkoja galaksien keskustoon. Että tällaisten mustien aukkojen syntyä, en tiedä tarkkaan, mutta luulen, että se on niin samaa kertalukua kuin se galaksien syntyminen. Että puhutaan liki miljardista vuodesta, että sitten alkaa syntyä. Sitten toinen vaihtoehto on, että siellä ihan varhaisessa maailmankaikkeudessa siinä hyvin kuumassa puurossa myös tapahtui pikkuruisia heilahteluja, että jonnekin sielläkin tuli energiaa niin paljon, että taas tuli säkäri, että tuli oikein paljon energiaa ja se tuli niin paljon, että se kohta romahti mustaksi aukoksi. Ne on tällaisia, josta Lauri mainitsi myös, että voisi olla mikroskooppisia mustia aukkoja. Niitäkin on sitten vähän pyritty etsimään ja laskeskelemaan niiden seuraamuksia, että se ei niin kuin mahdotonta ole, mutta että yleensä sitten aivan kuten Lauri tuossa mainitsi, että sitten semmoiset hyvin mikroskooppiset mustat aukot, jos niitä syntyy siellä varhaisessa maailmankaikkeudessa ensimmäisen sekunnin aikana, ne on niin pieniä, että ne höyrystyy pois. Voisiko? Eiköhän se ole siinä. Se oli siinä. Hyvä. Tänne on Varmaan löytyy lisää. tekstiviestillä kysymyksiä ja otetaanko muutama kysymys sieltä välillä ja sitten yleisöllä on taas tilaisuus kysyä. Ole hyvä. Joo, kiitos. Eli onko alkuräjähdystä mahdollista nähdä kaukoputkella? Onko alkuräjähdys mahdollista nähdä kaukoputkella? No jos kaukoputkesta ymmärretään tällainen radioteleskooppi, niin kyllä vaan, että oikeastaan ne satelliitit, jotka tuolla sitten mittaa sitä kosmista mikroaaltotaustaa, ne ovat kaukoputkia, jotka eivät toimi valon alueella, mutta samaa sähkömagneettista säteilyä se kuitenkin on, että katsoo radioaaltoa tai mikroaaltoa, samanlaisia kuin mitä on teillä tuolla mikroaaltouunissa, että voi yrittää työntää pään sinne, en suosittele. Joskus sanottiin, että täällä oli varmaan ennen kaapelitelevisioaikaa, että sitten kun lähetys loppui, nykyään se ei lähetykset lopukkaan koskaan, että aina tulee jotain visailua sieltä kello 4:00kin. Mutta kun lähetys loppui ja sitten siinä näkyy semmoista televisioruudussa semmoista lumisadetta, vanhemmat ihmiset muistaa, että nuoremmat ei muistakaan. Niin, että siellä oliko se niin, että 1/1000 oli kosmista alkuperää, että jos teillä on vanhoja televisioita, niin siitä vaan seuraamaan. Hyvä. Onko tekstiviestikysymyksiä vai otetaanko salista? Joo, on täällä. Eli onko alettu aprikoida, onko kvarkilla sisäinen alkeisrakenne? Voisitko toistaa kysymyksen? Onko alettu aprikoida, onko kvarkeilla sisäinen alkeisrakenne? Niin, eli kvarkeilla lisää rakennetta. Tämän hetken tietämyksellä ei ole, eli mittaskaaloista jos puhutaan, niin tämän hetken olla törmäysenergialla voi ajatella, että jos vertaa niitä mikroskooppiin, niin voidaan katsoa tuommoisia kappaleita, joten koko on suuruusluokassa metrin miljoonas, tai sanotaan, että miljardis ja siitä vielä tuhannesosa. Siis 10⁻⁻21 metriä suurin piirtein. Tämä on se raja, missä tällä hetkellä kokeellisessa maailmassa ollaan. Voi olla, että siellä on pienempää rakennetta, mutta jos on, niin tällä hetkellä näyttää pistemäisiltä. Samoin esimerkiksi elektroni voi olla, että silläkin on rakennetta, mutta tällä hetkellä se näyttäytyy pistemäisenä. Kannattaa tulla ensi syksynä kuuntelemaan, jos se on löydetty jo se rakenne silloin. Onko
Nyt yleisöllä kysymyksiä vielä. Äsken oli paljon käsiä pystyssä. Täällä keskellä, olkaa hyvät. Siellä on 2 kysymystä. 2 kysyjää. Joo. Aha. No niin, 2 kysymystä. Ensimmäinen. Viime aikoina on uutisoitu galaksien törmäyksestä. Ensinnäkin, onko tämmöistä nähty jollakin laiteilla, ja sitten tämmöisessä törmäyksessä vapautuu käsittämättömiä energiamääriä. Mitä nämä energiat maailmankaikkeudessa voivat saada aikaan? Ja toinen kysymys, no oikeastaan se vaatisi liian pitkän vastauksen, jätän pois. Ja, olkaa hyvä siitä vierestä, joo. Mun kysymykseni liittyy näihin välittäjähiukkasten bosonien liikkeeseen. Mutta koska on talvi, niin mä esitän sen näin. Jos Higgsin bosonin liike voitaisiin estää, tekisikö se lumessa tarpomisen kevyemmäksi? Joo. Aloitetaanko tästä lumikysymyksestä? Joo, eli kyllä. Jos Higgsin bosonin liike voitaisiin estää, niin se ei välittäisi Higgsin mekanismia. Siispä meille tulisi hankaluuksia, koska me itse asiassa tarvitaan sitä kitkaa jollakin lailla liikkumiseen, etenkin tälleen lumisena aikana. Ja galaksien törmäyksestä ehkä sen verran voi sanoa, että kyllä näitä on havainnoitu. Ja esimerkiksi osa näistä mitä pidetään todisteena pimeän aineen olemassaolosta, tulee tällaista NASAn tekemistä havainnoista, jossa 2 galaksia törmää keskenään. Ja niin kuin siitä mitä sieltä havainnoidaan, että mitä tapahtuu, niin päätellään, että siellä on huomattavan paljon tällaista, miten sanoisi, näkymätöntä massaa tai puuttuvaa massaa, joka tulkitaan sitten pimeäksi aineeksi. Haluatko, Kari, laajentaa tästä? No, voin sen verran lisätä, että siis älkää nyt menkö sorkkimaan sitä Higgsin bosonia, joka on sinne jäätynyt tänne maailmankaikkeuteen, että jos se sulaisi nyt se jäätynyt Higgsin bosoni, se kenttä, niin me haiduttaisiin pois. Me koko aine sellaisena, kun me se tunnetaan, murentus. Että ei saa leikkiä sillä. Sitten toinen, mitä vielä mä voin sen verran kommentoida tuohon galaksien törmäykset, että galaksithan on itse asiassa tyhjää täynnä. Että meillä on tämä meidän aurinko tässä ja maapallolle on 150 miljoonaa kilometriä sieltä, joka on 8 valominuuttia. Aurinko-maa-etäisyys on 8 valominuuttia, sen verran valolta kulkee. Ja seuraavan tähteen on 4 valovuotta. Et siinä on niin minuutit ja vuodet, jos ajattelette, miten ne suhtautuu. Se on tyhjää täynnä. Et kun galaksit törmää, niin ei siinä nyt hirveästi tapahdu. Että semmoiset kaasupilvet voi törmäillä ja lähettää röntgensäteitä. Ja siihen liittyy juuri esimerkiksi, mitä Lauri tuossa sanoi. Ja itse asiassa me tiedetään, että Andromedan galaksi ja tämä meidän linnunratamme tulee törmäämään toisiinsa. Että tässä on nyt viranomaisille työtä ja sarkaa, mutta se tapahtuu vasta noin ehkä 1,5 miljardin vuoden päästä, että ei kannata lomasuunnitelmia sen takia. Joo, siellä takaosassa on kysymys. No mä kysyisin semmoista asiaa, että tutkitaanko nykyään semmoista bosonia, joka välittäisi gravitaatiota, vai onko se luovutettu, että oletetaan vain gravitaation olevan Einsteinin mukaan kaarevaa avaruutta. Ja sitten toinen kysymys, että onko mahdollista, että ennen alkuräjähdystä on ollut maailmankaikkeus, joka on niin vanha ja niin diffusioitunut, että kaikki mustat aukot on taivuttanut
gravitaatioon sellaiseksi, että ne on yhtynyt ja eikä ole kuin yksi viimeinen musta aukko, josta tämä lähti liikkeelle. Eli kysyttiin, tutkitaanko tätä painovoiman välittäjähiukkasta, sitä kutsutaan gravitoniksi. Kyllä sitä tutkitaan. Se painovoima on se neljäs vuorovaikutus, joka tunnitaan niiden 3 lisäksi, josta puhuin tuossa esityksen aikana. Painovoima, vaikka se meille arkielämässä on se kaikista tutuin asia, se on niin heikko verrattuna näihin muihin vuorovaikutuksiin, että sen vuoksi ei hiukkasfysiikassa päästä tällä hetkellä vielä tutkimaan. Paitsi, tai ainakaan sitä ei tuonne standardimalliin olla saatu. Sitten siinä on sellainen ongelma, että painovoimaa ei tällä hetkellä käsittääkseni kukaan fyysikko osaa taivuttaa hiukkastason kuvaukseksi, siis tehdä kvanttigravitaatiota. Ja itse asiassa tulee vielä mieleen, että itse asiassa tällaisia kokeita on kyllä olemassa, missä etsitään tämmöisiä painovoima-aaltoja, eli tämmöisiä vaikkapa L-muotoisia laitteita, jossa ammutaan valohiukkasia ja katsotaan, että vuorovaikuttaako ne sitten, sen L:n pituus, sivun pituus on reilu 2 kilometriä ja annetaan niiden mennä siellä pitkään ja katsotaan, että interferoiko ne sitten tai vuorovaikuttaako ne sitten tuon gravitonien kanssa. Ja sitten on tietysti nämä bicep-mittaukset, sanoiko sä niistä? No ehkä mä voin sen verran sanoa, että siis kvanttigravitaatio, joka siis siellä on se vuorovaikuttava hiukkanen tai sitä vuorovaikutusta kantava hiukkanen olisi tosiaan tämmöinen gravitoni. Ja siinä on semmoisia monia teknisluontoisia ongelmia, minkä takia se on vaikea. Meillä on olemassa teorioita, jotka ovat kvanttigravitaatioteorioita. Ja ne ovat vaan sitten hyvin monimutkaisia. Ehkä joku teistä on kuullut säieteorioista. Säieteoria on teoria kvanttigravitaatiosta, mutta se on teoria, joka olettaa, että maailmankaikkeudessa on ylimääräisiä ulottuvuuksia, hiukkaset ei ole pistemäisiä, vaan ikään kuin kumilenksuja. Ja se on matemaattisesti ilmeisesti konsistentti teoria. Meillä ei ole tällä hetkellä mitään kokeellista evidenssiä siitä, että tämä on nyt se oikea teoria. Ja tämä on se ongelma. Siis periaatteessa on mahdollista, mutta ei nyt vielä käytännössä ollenkaan. Mitä tulee siihen ennen alkuräjähdystä vallinneeseen tilaan, siis tässä ennen sitä hetkeä, kun maailmankaikkeus oli kuuma ja tiheä, siis me tiedetään, että siellä ei ollut mitään mustaa aukkoa. Siellä oli se inflaatio, koska me nähdään sen inflaation jäljet taivaalla. Yksittäinen musta aukko, joka räjähtäisi, olipa se miten iso tahansa, niin se ei näyttäisi meiltä samalta kuin alkuräjähdys. Siis muistakaa, mä sanoin, että alkuräjähdys ei tapahtunut missään paikassa. Ja jos olisi joku iso musta aukko, se olisi jossain paikassa. Mutta alkuräjähdys ei tapahtunut missään paikassa, vaan jos me tästä katsotaan, jos nyt pyydätte multa, oikein kovasti pyydätte, ja mä voin osoittaa, että missä se tapahtui. Ja se tapahtui siis kaikkialla tuolla. Se on pallon kuori, joka ympäröi meidät tuolla 14 miljardin vuoden etäisyydellä, joka ei siis ole 14 miljardia valovuotta, vaan paljon enemmän, tietysti noin 45 miljardia valovuotta, koska avaruus on venynyt niin paljon. Sellaiset ajatukset, että musta aukko olisi nyt jotenkin näytellyt jotain roolia tässä alussa, ne ei pidä paikkaansa näin teoreettisesti, ja sitten havainnot on kertonut meille, että siellä on tapahtunut jotain, joka generoi kosmiseen mikroaaltotaustaan tämän tietyn rakenteen, ja sen paras selitys meillä on inflaatio. Joo, täällä on vielä kysymyksiä. Yksi kysymys tässä ja tässä sivussa ja sitten vielä siellä takana. Ja sillä välin kun mikrofonia viedään, niin mä kiiruhdan kysymään Laurilta, että mihin kohtaan asettuu kaikki tämä nanomittakaavainen aineen järjesteleminen ja nanoteknologia tässä alkeishiukkasmaailmassa? Eli nanoetuliike tarkoittaa miljardisosa, eli
puhutaan nanometristä, on miljardisosa metri. Tämä on siis suurin piirtein se koko luokka, missä puhutaan niin kuin elektronipilven koosta, ainakin osalla atomeista. Eli toisin sanoen ne on sangen isoja kappaleita, siis jos on sekä atomi että sen ympäröivä elektronit, niin mahtuu siihen nanoskaalaan. Hyvä. Ja sitten kysymys tässä etuosassa. Kiitos. Kun seuraa viimeisen 100 vuoden aikana valkeishiukkasfysiikan ja fysiikan kehitystä ja tutkimusta ja teoreettisia pohdintoja, niin tulee mieleen, että mitä enemmän energiaa käytettävissä, mitä paremmat laitteet ja mittarit, sitä enemmän löytyy muun muassa alkeishiukkasia, sitä laajemmaksi teoria kehittyy. Onko tällä kehityksellä mitään rajaa? Jos on 1000-kertainen tai miljoonakertainen tai biljoonakertainen energia käytettävissä, mullistuuko kaikki, kun on näin valtavat voimat ja energiat käytettävissä? Toinen kysymys, kun mennään sinne rajattoman pieniin etäisyyksiin, 10⁻⁻43 Planckin pituus, mitä nykytieteilijät, huipputieteilijät on siitä mieltä, onko avaruus silloin jo diskreetti? Eli ei ole enää olemassa 2 pisteen välimatkan puolta osaa, vaan muodostuuko se pistemäisistä tämmöisistä janamaisista paloista esimerkiksi, niin kuin joku väittää. Kiitos. Hyvä. Otetaan sieltä takaa tai puolivälistä kysymys. Joo, ja sitten sieltä. Ole hyvä. Ja sitten vielä viimeinen kysymys sieltä ja sitten vastaukset. Joo. Eli mä olisin kysynyt noista aineen hiukkasista, että onko mahdollista, että tulee joku tilanne, jolloin kaikki hiukkaset pysähtyy, ja jos näin tapahtuu, niin mitä sen jälkeen tapahtuu? Ja vielä viimeinen kysymys siellä laitamalla. Enqvist mainitsi, että saattaa olla olemassa muitakin maailmankaikkeuksia kuin tämä, mikä meidän havaintojen mukaan on olemassa. Onko niin, että niitä voi olla samanaikaisesti, että ne voi olla keskenään samassa paikassakin periaatteessa, mutta vain ominaisuuksiltaan toisenlaisia keskenään? Ja sitten vastauksia. Sanoisit energian kasvamisesta. Yes. Eli jos saadaan enemmän energiaa, törmäysenergiaa, niin mitä nähdään ja onko sillä jotain rajaa ja näin. Tämän riippuu kovasti tämä vastaus, että kysyykö teoreetikolta vai kokeilijalta. Useimmiten, kun on menty energiassa ylöspäin ja siis päästy kattoon pienempiä kappaleita, historia osoittaa, että sieltä yleensä on jotakin uutta löytynyt. Mutta paljonko tarvitsee laittaa sitä energiaa lisää, niin se on sitten hyvä kysymys. Sitten jos ollaan oikein pessimistisiä, teoreetikot on ennustanut, että tämä Higgsin-hiukkasen massa ja top quarkin massa, ne sattuu olemaan just sellaisessa alueessa, että voipi olla, että sinne Planckin skaalalle asti, eli energiassa, mitähän se nyt on, mennään vielä ainakin 10 kertalukua vielä ylöspäin, niin voipi olla, että mitään ei löydy. Että tavallaan, että me tapettiin hiukkasfysiikka löytämällä Higgsin bosoni. Mutta kokeilijana en usko tähän hetkeekään, vaan siinä on se juttu, että me ei tiedetä ennen kuin me mennään ja katsotaan. Ja kyllä näitä uusia projekteja on toki niin kuin jo suunnitteilla. Seuraava iso hiukkaskiiriti on todennäköisesti tuollainen suora putkilo. Pituus vaihtelee noissa riippuen taas rahoituksesta 10, 20, 40 kilometriä pitkä laite. Ja sitten tämmöisen rinkulan muotoisia törmäyttimiä jo mietitään, semmoisia, jotka kiertäisi melkein koko Genevejärven. Puhutaan ympärysmitasta, joka olisi suuruusluokkaa 300 kilometriä. Mutta tässä tosiaan tulee sitten tämä koko luokka vastaan. Käytännössä se magneettikenttä, että miten isoja magneettikenttiä osataan tuottaa. Niin, mä voin ehkä lisätä siihen sen verran, että siis tämä kosmologiahan tarjoaa niin kuin tämmöisen toisen keinon katsoa semmoisia hyvin korkeaenergisiä hiukkastörmäyksiä. Tavallaan se koko inflaatio niin kuin testaa hiukkasfysiikkaa hyvin, hyvin korkeilla energioilla. Itse asiassa noin 1 biljoona kertaa suuremmilla kuin mitä nyt tuolla CERNissä on.
ja ei ole niin mitään toivoakaan rakentaa sellaisia hiukkaskiihdyttimiä, että nykyteknologialla, joku on laskeskellut, että nykyteknologialla, jos yritettäisiin rakentaa, niin se ei mahtuisi näkyvään maailmankaikkeuteen se kiihdytin. Mutta että sitten nämä kokeilijat, kun ne on optimistisia, ne sanoo, että jos aloitettaisiin nyt rakentaa, niin maailmankaikkeus ehtisi laajeta sen verran, että se sitten lopulta projekti päättyy. Et me ei niin tiedä, siis vain yksinkertaiset selitykset tuntuu sen inflaation osalta olevan ok, joka vähän viittaisi siihen, että mitään semmoista todella mullistavaa ei tapahdu, mutta että niin kuin on sanottu, me ei tiedetä ennen kuin me voidaan todella kokeilla. Ja kysyttiin myös siitä, että miten onko sitten, kun mennään hyvin, hyvin pieniä etäisyyksiä, että voiko niin ajan ja avaruuden luonne muuttua, että aika tai avaruus olisi jollain lailla diskreettiä eikä jatkuvaa. Ja tämä on niin hyvin luonteva ajatus ja hyvinkin voi olla, että juuri näin käy. Ja itse asiassa säieteoriat, jotka nyt ovat sitä, voivat kuvata sitä aikaa sen teorian puitteissa, niin niissä on semmoinen pienin etäisyys, jota tarkempaan ei pysty sitten katsomaan aikaa ja avaruutta. Että se voi hyvin olla, että todellakin joku tämmöinen kvanttihämärtyminen tapahtuu myös siellä avaruuden ja ajan ihan lyhimmissä skaaloissa. Tämä herättää sitten semmoisia kiinnostavia, ehkä filosofisluonteisiakin kysymyksiä, että jos aika hämärtyy ja ei ole selvää, että mikä oli ennen ja mikä jälkeen, niin mitä sitten syy ja seuraus. Kysyttiin myös muista maailmankaikkeuksista, että onko ne tässä vai tuolla. Että niitä on vähän sille erilaisia versioita, vähän kuin Microsoftilla niitä erilaisia käyttöjärjestelmiä. Että on siis mahdollista, että on maailmankaikkeus, joka on niin kuin tämän meidän näkyvän maailmankaikkeuden ulkopuolella. Mä sanoin, että se maailmankaikkeus voi olla ääretön, ja sitten tässä on semmoinen kupla, joka on nyt paisunut meidän mielestä aika isoksi, mutta äärettömyyteen mahtuu paljon tavaraa, että siellä voi kaukana sitten olla joku toinen maailmankaikkeus, ja taas on tieteenpäivät meneillään, ja kun nämä studiageneraaliat meneillään. Tai sitten voi olla näitä teorioita, joissa on ylimääräisiä ulottuvuuksia, että sitten voi ajatella, että vähän niin kuin analogia on nyt, älkää ottako tätä vakavasti, analogia on se, että lautatarha, siellä on lastulevyjä pinossa. Tämä meidän universumi on yksi lastulevy ja sitten siinä on päällä vaan niitä muita maailmankaikkeuksia, johon meillä ei ole mitään pääsyä, mutta ne siellä taas studiageneraali. Ja sitten on semmoisia hyvin monimutkaisia kvanttimekaniikan tulkintaan perustuvia ajatuksia, joilla mä nyt en ehkä tästä teidän päätä halua sekoittaa sen enempää, mutta ehkä sä haluat sanoa jotain hiukkasten pysähtymisestä. Niin, siinä oikeastaan hiukkasten liike voi niin kuin rinnastaa sen lämpötilaan. Ja jos lämpötila lasketaan sit lähelle absoluuttista nollaa, niin silloin liike pysähtyy. No, voiko näin käydä joka paikassa ja millä tavalla? Käsittääkseni, jos avaruus laajenisi mahdottomasti, niin kyllähän se, niin kuin kai se lämpötila laskisi koko aika, mutta saavuttaisiko se koskaan sitä nollaa, niin se on se toinen kysymys. Niin, tässä ehkä pitää lisätä se vielä, että toki siis tämä hiukkasten liike, se lämpötila, se pienenee. Voidaan kuvitella, että saavutetaan absoluuttinen nollapiste, mutta kvanttifysiikka kertoo, että täydellisessä levossakin on värinää, että mikään liike ei niin kuin lopu koskaan. Että vaikka oltaisiin täydellisessä levossa, niin nämä hiukkaset värähtelee kuitenkin koko ajan sen takia, että se on maailman olemus ja se on aineen niin kuin semmoinen syvä olemus, sikäli kun me nyt tiedetään asiasta. Kiitos. Tässä vaiheessa muistutan, että nämä esitykset on tallennettu. Ne on katsottavissa Helsingin yliopiston avoimen yliopiston sivuilta. Ja jos täällä on opettajia, niin nämä voi viedä mainiosti luokkaan aineistoksi. Ja aikaisemmat luentosarjat on myös löydettävissä sieltä. Ja täällä joku viittasi lintuihin ja aisteihin ja punasiirtymiin. Juuri siitä puhuttiin viime syksyn luentosarjassa. Ja se esitys on katsottavissa sieltä verkkotallenteesta. Kiitokset esiintyjille, kiitokset yleisölle kysymyksistä.
Ensi torstaina sama aika, sama paikka, aiheena luonto, solu ja lantakuoriaiset. Tervetuloa. Ja kiitokset minunkin puolestani hyvälle, tarkkaavaiselle ja hyvin vähän metelöivälle yleisölle. Kiitos.